Me nopeasti vetää recappi tuohon Palestiina-asiaan. Mun näkemys, ja sä voit sanoa sitten, että mitä mieltä sä oot tästä asiasta. Mun näkemys on se, että jos Palestiina tekee minkälaisia hyökkäyksiä, se on todella ymmärrettävää, mutta se ei tee siitä asiasta oikein. Väkivalta aina olisi sellainen asia, mitä meidän pitäisi vähentää ja niin kuin ylipäätään. Meidän pitäisi pyrkiä, että sitä olisi vähemmän ja vähemmän. Aivan. Ja se, että joku heittää kiven ja sitten sä niin kuin ammut rakettiin heittimellä, se on vähän yliammuttu. Tiedätkö? Ihan sama, vaikka sä tekis mitään. Aivan. Sulla on jo niin paljon varusteita, se kivi ei tunnu missään, tiedätkö? Ota vastuuta. Aivan. Se, että sulla on isommat aseet, ota vastuuta. Se ei tarkoita, että sä menet sinne ja tiedätkö, sä menet samalle tasolle. Me pitäisi niin kuin oikeasti miettiä, että mikä tässä on pointtina. Ja sitten on moni niin kuin, IDF, niin kuin Israeli Defense Forcein tyyppejä, jotka on niin kuin tosi traumatisoinut, koska ne on ymmärtänyt, mitä ne tekee näille ihmisille. Se on ihan niin kuin sairasta se touhu. Et mun mielestä, niin kuin sä sanoit, että niin kuin ensinnäkin niin kuin Hamas ja Fatah tai ylipäätään Hezbollah, ketä näitä ylipäätään on siellä, niin se, että niillä on tuommoinen niin kuin militaristinen näkemys ylipäätään siitä toiminnasta, niin on vähän counterproductive periaatteessa, sanotaanko, kansalaisia vastaan, tiedätkö? Mm. Ne haluaa totta kai taistella oman niin kuin itsenäisyyden ja niin kuin itsemääräämisen puolesta, mutta se vaikutus, tai se, että sä haluat toimia tällä tavalla, niin miten se vaikuttaa ihmisiin, niin se aiheuttaa ihmisille suuria kärsimyksiä, tosi monet. Mä ymmärrän sun pointti. Sä ymmärrät, mutta tiedätkö, mikä tuossa on ongelma? Me nähdään tämä asia ulkopuolisena. Ihan aivan totta. Nyt jos sanotaan, että Suomi käy talvisotaa Venäjän kanssa, tai oliko se talvisota Venäjän kanssa? Joo. Tai Venäjän kanssa ylipäätänsä sotaa. Mitä jos suuri osa suomalaisista on silleen, että ei mennä tappeleen, turhaan me vaan kuollaan. Aivan. Niin tämä maa ei olisi enää tässä, missä se on. Se on totta. Niin me pitää ymmärtää myös sekin periaatteessa siinä, että silloin kun sua syrjitään ja sun työnnetään periaatteessa niin kuin sun your back is against the wall. Joo. Sulla ei enää mitään, mihin sä katoo. Sun on pakko. Niin sulla on vaan mennä eteenpäin. Tuo on niin kuin osa meidän luonnetta. Se on ihan totta. Mä en niin kuin edes niin kuin kritisoi ylipäätään. Mun mielestä toi on se. Se pitää olla. Siellä pitää olla ja se ongelma ei ole Hamas. Se ongelma on siinä, että ketään ei tule kannustamaan sellaista tyyppiä, joka on silleen, että hei, annetaan kukki näille tyypille. Ja se Hamas on joku toinen. Pitää olla siis semmoinen, niin kuin, mä vaan niin kuin mielen sitä pointtia silleen, että toi on niin kuin se, mitä tapahtuu tuolla. Mun mielestä se ylipäätään niin kuin se suurin tai paras ratkaisu tässä olisi se, että ne muslimit, ketkä on sillä alueella, yhdistys. Ne alkaisi ajattelee samalla tavalla, niillä on samanlainen tavoite, samanlainen niin kuin endgame, samanlainen politiikka. Miten me saadaan autettua meidän palestinalaisia sukulaisia tässä? Siinä se ongelma tulee, koska Saudi ja Egypti. Saudi, Egypti ja Iran on kaikki kolme eri pelaajaa siinä. Iranilaiset, niillä on oma peli siinä, niin Saudia vastaan, nämä on yksi shiaja. Ja nämä Saudit on taas, niillä on niin kuin oma tosi semmoinen fundamentaalinen näkökulma. Wahhabeja. Ja sitten on vielä tämä toinen, Egypti on siellä. Niin loppupeleissä, jos sä mietit, niin kukaan ei aja palestinalaisten asiaa. Kaikki ajaa oman perseensä juttuja siellä. Ja jokainen ajattelee, että miten mä hyödyn eniten tästä. Kukaan ei halua tehdä suuria peliliikkeitä. Ja se vaan antaa sille näille niin kuin vastustajille, eli Israelille ja muille niin kuin henkilöille ja toimijoille siellä, niin tekosyy vaan lisätä sitä kurjuutta, mitä niille ihmisillä on. Rakentaa lisää siirtola-alueita, rakentaa lisää taloja sinne, pommittaa enemmän, koska ne tietää, että kukaan ei ole tulossa auttamaan edes näitä ihmisiä, koska kaikki on keskittynyt siihen niin kuin omaan semmoiseen geopolitiikkaan, että kuka hyökkää, kuka hyötyy tästä ja kuka tekee mitä, vaan enemmänkin pitäisi miettiä niitä ihmisiä, ketä siellä on, ketkä on ollut nyt 50 vuotta, 60 vuotta niin kuin saarrossa. Ja se, että ihmiset ajattelee sitä, että niin kuin se on viimeinen asia, mitä me mietitään. Joo, se on me mietitään asia. Se, minkä päällä ne seisoo. Aivan. Se on tärkeämpi meille kuin ne se ihmiset maa. Itsessään. Joo, se maa on tärkeämpi. Niin siinä me mietitään, että nämä ihmiset, se kärsimys, mikä siellä on ollut. Ja nyt kun sanotaan, että joo, pitäisi olla niin kuin, mietitään, että joo, että kun ihmiset, tai se, niin kuin sanat, mitkä käytetään, Israel sotii palestinalaisia vastaan. Tai Israel ja Palestina sitä ja tätä. Mutta eihän Palestinan valtiot ole loppupeleissä enää olemassa. Israel on sen niin kuin omistaa, se on
Israelin sisäinen asia, että se on apartheid-valtio, joka, ja se on niinku rotusyrjivä valtio, joka kohtelee niitä palestinalaisia. Jos olet kuunnellut jotain niitä, mitä niinku israelilaiset, mitä näitä kutsutaan, member of parliament, joo, kansanedustajat, miten ne puhuu arabeista. Se on niinku sairas. Ja me ei olla täällä mitenkään sanomassa tai edistämässä minkälaista vihaa. Meidän pointti on siinä, että kohdellaan ihmisiä ihmisinä. Me ollaan eri mieltä asioista, mutta me voidaan istua ja keskustella niin sosiaalisesti. Mun mielestä ehkä tässä vaiheessa, en mä tiedä. Mä pelkään sanoa asioita, koska mä tiedän, että jengi ottaa tunteisiin tässä. Mutta siis totuudesta voi aina puhua, koska kukaan ei voi silleen, niin kuin, jos sanot, puhut vaikka silleen, joku asia, joka on totta, niin vaikka joku kuinka ottaisi itseensä henkilökohtaisesti, niin silleen mitään merkitystä, koska sä voit aina sanoa sen, että mitä sä koet, että mun mielestä tämä asia on väärin tai tämä on oikein. Ja tässä me varmaan ollaan samaa mieltä sitten, että niinku kumpikaan meistä ei halua olla mitenkään niinku demonisoimassa niinku kokonaista kansaa, esimerkiksi Israelia tai mitä siellä on todella paljon. Koska se ei tarkoita, että kaikki israelilaiset on sellaisia. Aivan. Moni israelilaisia, jotka on sitä vastaan. Aivan, me vaan halutaan nostaa se toinen niinku näkökulma myös aina vaan esille, että se ei ole aina niinku yksi niinku henkilö tai yksi näkökulma, mikä on vallitseva. Tiedätkö, mitä me ihmiset luulee, että faktat vaikuttaa meidän mielipiteeseen? Faktat ei vaikuta, bro. Mä voin tehdä mun omia faktoja itselleen. Tiedätkö, mun aivo keksii mulle omia faktoja. Aivan. Mun aivot antaa mulle faktoja, miksi mun kannattaisi syödä kakku. Joo, sitten syöt. Sua ei kiinnosta, mikä koostumus siinä on. Joo, siinä koska meidän päätökset perustuu tosi paljon tunteisiin. Se, että meillä on tietyt vaatteet päällä, ei perustu mitenkään logiikkaan. Joo, ehkä fiilis. Jos on talvitakki, mutta miksi sulla on just toi talvitakki? Sulla voisi olla semmoinen talvitakki, mistä et pidä. Aivan. Miksi sä pidät? Okei, miksi sä pidät jostain asiasta? Ei perustu, tiedätkö, niinku ei perustu logiikkaan. Logiikkaa aina. Joo, siinä on. Ja sitten välillä meidän viha ei perustu logiikkaan. Se vasta onkin hulluus. Se on niinku hullu, koska se tiedät sen ihan tyypin, jota sä et tykkää. Joo. Ja se voi olla jostain syystä. Ja sitten yhtäkkiä sä olet viha kaikkea sen kaverissa. Kaikki se kaveri. Sä et edes tiedä ylipäätään, miksi sä vihaat koko ihmisen. Se voi olla silleen, joku päivä vaan joku vaan naksahti tai jotain muuta, tai sanoi jonkun asian väärin, ja sitten sen jälkeen sulla meni koko fiilis ja ihmisiä, vaan aina niin kuin mä yritän olla tosi itsekriittinen. Joo. Mä yritän niin kuin analysoida itteeni. Tänään mä olin puhumassa kaverin kanssa, ja sitten duunis oli huonosti, ja sitten niin kuin mutsi soitti, ja tietysti, mutsikin valitti, ja sä et ikinä mene aikaa. Tietysti niin kuin monet asiat vaikutti samaan aikaan, ja sitten mulla oikeasti oli, ja mulla oli nälkä vielä. Joo, mä menisin räjähtämään, tietysti, tietyllä tavalla sisällä. Tietysti, muslimissit sanoi, että mä menisin räjähtämään. Joo. Calm down people, me ei puhuta niistä räjähdyksistä. Ei niistä räjähdyksistä, tää on ihan tämmöistä henkistä räjähdyksistä. Joo, ei fyysistä. Henkistä jihad. Joo. No ei, mutta siis se pointti siinä on, että sitten mä aloin analysoimaan tietyllä tavalla, okei, mä oon vihanen tämän takia, tämän kokemuksen takia ja tämän asian takia. Toi asia tekee musta tosi epävarma. Ja mä aloin luokitella näitä asioita ja sitten mä tietyllä tavalla rauhoituin, mutta silti ne ärsytti mua. Tiedätkö, vaikka mä tiesin tietoisesti, että nämä ärsyttää mua, jos mä sanon mun kaverille, että hei please, ei puhuta tästä aiheesta, koska mua ärsyttää tämä asia tuossa. Et jos me vaan puhutaan tosta ja sä heität läppää ja sit yhtäkkiä sä näet, että mä flippaan. Niin, koska se ei johdu vaan tästä, se johtuu monesta muista asioista. Asiat on kasautunut siellä. Joo, ja sitten joo. Niinku, sä pystyt ottaa tietyn verran epävarmuutta vastaan. Sitten kun sit tulee kaikkia, niin jam ei tule, sit sä oot silleen Sä räjähdät vaan siinä vaiheessa. Se on totta, toi on niinku hyvä pointti. Niin kuin sä sanoit, että sä harrastat mieliskelyä tai, ja sitten sulla on niinku tommoset itsekritiikki. Aika harvat ihmiseltä puuttuu tommonen, että pystyy. Mun mielestä meillä on itsekritiikki, mutta ei reflektointi. Ei ole reflektointi, joo. Ihmiset ei niinku, just, että sä et kato. Tai silleen, että jos jokin tapahtuu, niin ensimmäinen asia ei ole silleen, että sille, että miksi tai silleen, että mun pitää nyt vastata tähän tai jollekin, vaan enemmänkin just, että eka, että miksi tätä tapahtuu, sä analysoit. Ja hyvin usein ihmiset analysoi niinku ulkopuolisia asioita. Toi bussi meni tosta niin läheltä ja nyt se meni tossa ja nyt mä kastuin ja se oli tonniikaa ja tälleen. Mutta hirveän harvoin niin kun, ei sitä omaa niin kun näkökulmaa tai omaa toimintaa ei tule sitten niin kun kriittisesti reflektoitua. Tai ei sitä tarvitse kriittisestikään reflektoida, mutta ylipäätään katsottua. Tiedätkö sä, reflektointi? Joo. Reflektointi ylipäätänsä, jos sä katsot sparrauksessa. Mm. Ja, no, mä en ole mitenkään ekspertti tässä, mutta tai tappelussa. Joo. Se, joka niin kun on reaktiivinen, menee ja hakkaa koko ajan. Ja jos se pahin asia siinä sparrauksessa on se, että sä et ole varma, lyöt sä tai otat sä vastaan. Joo. Okay. Se on pahin paikka, koska sit sä jäänyt. Right?
Niin, mutta jos sä otat silleen, että hei mä otan nyt vastaan, mä analysoin tilanne, mä otan vastaan. Mä keskityn vaan väistämiseen. Joo, mä lasken vähän. Mä lasken, miten se tekee. Joo. Sitten yhtäkkiä 30 sekunnin päästä näet, että sillä kaveri ei ole enää energiaa. Just näin. Sitten sä meet siihen ja boom. Sama juttu on silleen, kelaa jos sä oot niinku katta tappelussa, ei silleen, että mä mitenkään kannustan väkivaltaa, mutta jos sä joudut tappeluun, ja jos sä oot vaan silleen tosi niinku reflektoiva henkilö, ja sä oot silleen väistät vaan, ja sit se kaveri on yrittänyt puoli minuuttia lyödä, sulla on kaikki energia, sua väistät. Sitten se, kun se on väsynyt, man, he's done. Tiedätkö, jos sä haluut niinku murskas. Ja tiedätkö, mikä on pahin siinä? Se kaveri, joka on yrittänyt lyödä sua, se on silleen, damn, tää varmaan tappaa, mutta mä oon yrittänyt minuutin tässä hakkaa sitä. He's gonna say, he's gonna kill me. So it's like, I know I messed up. Yeah, so that, this is the moment. That he moment knows. He knew that he was effed up. Mutta siis just toi on niin. Reflektointi aina on hyvä asioissa. Meillä ei ole kiire mihinkään. Just. Oikeasti meillä kiire on mihinkään. Kiire, joo. Ja se, että niinku, sä saat enemmän irti siitä, koska sä huomaat niitä käytösmalleja silleen siinä asiassa, kun sä alat reflektoimaan. Mä toimin tällä lailla. Ja sitten mä sain tällaista niinku, vuorovaikutusta. Okei. No ennen, että mä ensi kerralla toiminkin näin, kun että sä aina toimit samalla tavalla ja sä oot aina sitä samaa paskaa, että sä et miettinyt yhtään sitä, että miksi siinä sama kävi. Asia myös siinä, että kun me eletään elämää, me voidaan olla tosi reaktiivisia tai proaktiivisia. Joo. Mä en ikinä edes ajatellut tätä asiaa, että mikä reaktiivisuus ja proaktiivisuus tarkoittaa itsessään. Joo. Mä ymmärrän sen sanana. Mutta sitten, jos me mietitään, että mä menen matkalle, tiedätkö, jos mä oon naimissa, mä menen mun vaimon kanssa matkalle, tai mä oon mun lapsen kanssa, sit jengi on silleen, ottaa vaan kuvia siitä, ja kuinka hauskaa se on. Sä pistät sen Instagramiin. Mä puhun ihmisistä, mä puhun itsestäni, tää on tosi hauskaa, jee, vitsi, tää on cool. Sä heität Instagramiin, sä heität My Storyin, ja sit loppuajassa vaan ootat, että joku on kattonut sen. How miserable is that? Mut se, että sä oot oikeesti jossain niinku matkalla, sä oot vaikka Tyynymerestä, tai sä oot aavikossa, tai sä oot jossain paikassa, sä meet sinne, nautit. Sä hengität sitä ilmaa, ja sä mietit, että miten tää on erilainen, ja sä yrität oppia siitä luonnosta, niinku luonto opettaa, että se me meinaa. Tai sä oot sen ihmisen kanssa, oot, niinku that moment there. Sä istut ja keskustelut. Sen takia mä tykkään tästä jutusta, että me oikeesti istutaan, me keskustellaan asioista, me ei mietitä aikaa, me ei mietitä, mitä tapahtuu. Aivan, me ei katsota sivusilmää silleen, että uudistuloksia tässä, tai ylipäätään telkkariin, tai kännykät on tossa. Just näin. Niin, aika monella ihmisellä varmasti käy tolleen, että lähdetään matkalle, ja matkalle lähdetään vaan sen takia, että mä saan hienoja kuvia, jotka mä voin postaa Instagramiin, jotka matchaa mun feedin kanssa. Just näin. Ja sitten sen jälkeen mä vaan odotan, kuinka monta tykkäystä mulla on. Ja ihmiset, että ne saattaa käyttää monta tuhatta euroa reissuun, ja ne saattaa olla silleen, myöhemmin kun ne tulee kotiin ja laittaa ne kuvat sinne nettiin, niin jos ei niistä tykätäkään, niin se on silleen, että se tuli paskareissu. Ei, mutta ne ei sano sitä ääneen, mutta ne tunteet on tuntemuksen. Mutta sitten sä lähdit sinne matkalle ihan vaan sen takia, että joku niinku antaa sulle validationi siitä, että sä kävit reissussa. Että sä et lähtenyt sen matkan takia sinne, vaan sun koko niinku angle tai se kulma, mitä sä oot lähestynyt sitä asiaa, on ollut kokonaan semmoinen, että mä oon niinku lesonhan info ihmisille sille, että mä oon katsoin, hei, mä oon täällä. Mun mielestä on ihan kiva, että ihmiset laittaa kuvia, että hei, mä oon matkalla, tai jotain hienoja niinku tällaisia. Mut ei sit sellainen, kun välillä näkee tosi feikkejä kuvia. Sä tiedät ne ihmiset 100%, minkälaisia ne on. Yeah. Ja sä alat katsoa niitä kuvia, silleen, come on, ketä sä kusetat tässä. Tiedän, että sulla, your life is miserable. I know you in deep shit. Silleen, toinen asia, mitä mä vihaan, tämän ehkä enemmän kuin tää on, jos jotkut avautuu Facebookissa liikaa. Tai silleen, niin kuin, että mä oon silleen, please, Facebook ei ole sitä varten. Se, Instagram on sitä varten, että sä avaudut hyvistä asioista. Ja Facebook ei ole sitä varten, että sä avaudut noita varten, tiedätkö. Ihmiset ei edes taju, varsinkin vanhemmat ihmiset. Joo, ei, ja jotkut ihmiset, ylipäätään niille on semmoista sosiaalisen median semmoista käsikirjaa ja luettuna. Tai siis se kriittisyys tietyllä tapaa, tai se tietoisuus, että miten ja mitä ihmiset näkee musta. Aivan, ja mikä se platformi ylipäätään on. Että se on social media, mutta siinä on niin kuin rajallisuus. Joo, se jätät jälkiin, ja sitten se on tapa olla siellä. Että sä et halua olla liian. Tiedätkö kuinka monta ihmistä mä en ole blokannut, mutta mä oon pistänyt silleen, että mä haluan nähdä niiden feediä. Mulla sama juttu. Mä oon silleen, että tää on idiootti. Ja sori, ei silleen, niin kuin, varmasti joku miettii, että mä oon idiootti, ja se on ihan fine. Mutta siis, jos mä näen tyhmiä asioita, mitä mä en halua nähdä, tiedätkö? Ja jatkuvasti. Mä en halua jatkuvasti nähdä niin kuin alastomia ihmisiä. Miksi? Koska mun mielestä se niinku. Se on, koska jos sä näet kauniit ihmisiä, jotka on alasti, mitä tapahtuu sun aivoissa on se, että
että se erittää dopamiinia. Mm. Ja tietyissä pisteissä se ei ole enää tarpeeksi, se ei riitä, sä haluat nähdä lisää. Joo. Ja sitten se kynnys siihen tai se tietyllä tavalla, miten se sanotaan suomeksi? Että se madaltuu se kynnys siitä ja jatkaa mennä pidemmälle siitä. Joo, se vähän niin kuin alkoholisteille ja kaikille muillakin, tiedätkö, huumekäyttäjille. Se, että koukkuu siihen ja myös se, että sun pitää joka kerta saada isompia niin kuin määriä sitä. Sitä samaa asiaa. Sitten menee vaarallisille vesille siinä vaiheessa. Vaarallisille vesille. Tosi monella ihmisellä on ongelmia niin kuin naisten kanssa, varsinkin niin kuin nuorena miehenä. Ja siis toi on sellainen niin kuin asia, että ihmiset ei enää näe ihmisiä viehättävänä. Mm. No totta kai sä et näe viehättävänä, kun kaikki melkein piirretty. Se ihmiset piirtää niiden naamaa. Ja meikki on mun mielestä ihan fine. Ja mä puhuin tuosta edellisessäkin podcastissa, että meikki on ihan fine. Mun nykyään se ei enää meikki, bro. Se on melkein se on puku. Joo! Se itse asiassa se on puhe. Naamio. Se on naamio. Ja sä et tunnista sitä ihmistä enää siitä. Ja mun mielestä, eikö se ollut loppujen, se pointti oli silleen, että sä ehostat itseäsi, you enhance yourself. Joo, pikkusen silleen, sä oot kaunis, mutta vaan ihan pikkusen jotain ripsiä, vähän, tiedätkö, huulipunaa, että se näyttää vähän hienommalta. Mm. Nyt se on silleen, se on ihan maalaus, että sä vaan aloitat silleen, että sulla on tyhjä taulu, ja sitten vaan rakennat siihen, että se on vähän uuden naamu. Tämä on se pohja, sä etäks pistä sen valkoiseksi, sitten sen jälkeen sä pistät muut väriä siihen. Ehkä mun yksi vinkki, jos joku ikin haluaa mun vinkkejä, kysymys on, miksi sä haluaisit edes mun vinkkejä. Mun vinkki on silleen miehelle, on silleen, että ota sellainen, tai mä löydän sellaisia naisia viehättämänä, jotka käyttää vähemmän meikkiä, tai ei ollenkaan. Koska silloin, kun nämä naiset käyttää meikkiä, sitten on silleen, wow. Tiedätkö, lähtee käsittelemään, niin siis niin, ja sitten yleisesti nämä naiset, jotka ei käytä meikkiä, sä huomaat eron. Ne näyttää niin kuin normaalilta. Joo, niin ihokin näyttää paremmalta myöskin. Mun mielestä ihan hengittää. Mutta siis se pointti on siinä, että sit kun sun nainen, tiedätkö, laittautuu sun takia, niin sitten sä oot silleen, sä arvostat sitä paljon enemmän. Joo, nimenomaan. Mutta niinku myös siinä on se ongelma, että jos näin ei taas meikkaa hirveästi ja sitten sä näet niin paljon näitä feikkiä ihoja, ylimeikattuja, niin se antaa väärän kuvan. Se antaa väärän kuvan todellisuudesta, mutta me ei haluta elää tässä todellisuudessa, bro. Kaikki haluaa. Tämä on liian tylsää. Mä haluan nopeet. Mä haluan jatkuvasti vaan, tiedätkö? Insta, silleen, kun se jengi maalla niin laittaa nenänsä, ne leikkaa nenää, ne leikkaa kulmia, silmiä, ne leikkaa, ne laittaa poskiin täytettä, leukaan, mihin tahansa, tiedätkö? Ja sit näiden lisäksi vielä ihan täys hullu meikki, ja sit feikit hiukset, ja feikki takapuoli, ja rasvaimu. Ja sit sä oot silleen, siinä ei siis se koko henkilö, joka on synty alun perin, tai ylipäätään kun on, oli siinä, niin hetken päästä se on jotain ihan muuta, tiedätkö? Siinä ei ole, se ei ole enää mun mielestä sama henkilö loppupeleissä, että siinä on tehty niin paljon jo, että se on, että kauneus on hienoa, mutta mun mielestä sen takia ei tarvitse mennä mitenkään niin kuin noin pitkälle. Sitten. Ja mun mielestä se, että sä oot naturaali, on kaunista itsessään. Aivan. Se, että sä et löydä siinä kauneutta siinä naturaalisjutussa, niin se on ehkä ongelma itsessään. Ja oot sä ikinä nähnyt ketään bodari, joka sanoi, että joo, mä oon tarpeeksi hyvässä kunnossa, mun ei tarvitse enää treenata sitä enemmän. Oletko nähnyt ikinä jotain henkilöä, joka... Kato, se ongelma on siinä, että jos sulla on semmoinen päämäärä, ja mä sanoin, että ei pitäisi olla päämäärä, mutta ongelma on siinä, että jos sä ajattelet, että kauneus on päämäärä, sä haluat olla kaunein tai kaunis. Mun mielestä se päämäärä pitäisi olla, että mä haluan elää terveellisesti, jotta mä näytän kauniilta. Eikä silleen, että mä haluan nopeasti vaan näyttää kauniilta. Älytkö meidän meinaa? Koska tämä prosessi itsessään tekee susta vahvan, tekee susta voimakkaan tai älykkään tai taidokkaan. Ja sä arvostat, koska sä oot... Niin, ja tämä on periaatteessa osa sitä juttua, että jotta se olisi kestävää, niin meidän pitää mennä tiettyihin prosesseihin. Sitä hajota vähän siinä. Sun pitää olla vähän sitä kärsivällisyyttä ja sitä niin kuin... pitkäjänteisyyttä. Joo, epäonnistumisen kokemuksia ja sille, niin kuin, sen ei tarvitse aina olla sillä ruusulla tanssimista, että se vaan meni smoothisti ja kaikki oli hienoa ja musiikit soi. Ja ihmiset, jotka niin kuin, on super rikkaita, niin on yleensä myös super masentuneita. Joo. Siis tuo on tosi outoa. Yksi asia, minkä mä muistan mun teini-iästä on se, että me luullaan ensinnäkin, että me ymmärretään koko maailmaa. Mm, we get it, how this thing work. Ja sitten, mikä hämmensi mua tosi paljon, on just rikkaiden ihmisten niinku itsemurhat. Mm. Menestyneiden ihmisten itsemurhat. Se oli niinku semmoinen asia, mitä mä en niinku ymmärtänyt missään. Miksi sä haluaisit tehdä itsemurhan?
Sä pystyt ostamaan mitä tahansa, tiedätkö? Sä voit tehdä, niin kuin, rahalla sä saat ihan mitä tahansa, mutta rahalla sä et saa yhtään sitä. Joo, mun mielestä ottaa ylipäätään semmoista niin kuin, no, voiko sitä kutsua onneksi tai semmoiseksi niin kuin. Raha tekee sut onnelliseksi, vai? Mutta rahalla sä et saa, ensinnäkin on moni asia, mitä sä pystyt. Kyllä, semmoista niin kuin, tai moraalisesti semmoista, onko se moraali? Ei se olisi moraali, mä sanoisin sellaista mielekästä elämää. Joo, just. Fulfilling life. Joo. Mikä sanoo fulfilling suomeksi? Suomeksi se voisi olla varmaan niin kuin täydentävä elämä tai joo. Täydentävä. Tai sitten semmoinen niin kuin sana päässä itse. Silloin on joku sana. Joo, silloin on semmoinen sana. Joo, mutta englanniksi se sanotaan joo, fulfilling. Joo. Semmoinen elämä, että siinä on tarkoitus. Joo, että siinä on joo. Jotain järkeä. Että sä saat ihan mitä tahansa, mitä sä haluat ja milloin sä haluat. Siinä ei ole mitään järkeä. Mm. Tai siis se ei ole mielekästä, se ei ole mitenkään niinku semmoista. Sehän on kivaa hetkeen, mutta sitten kun taas se dopamiini on silleen, että hei, sä saat tätä milloin sä haluut ja mitä tahansa, niin sä et enää arvosta sitä. Ihan sama kuin hyvä sinun. Lisää vaan aina rahaa silleen, että sulla on 100 miljardia. Niin. Mutta se ei tee niistä iloisempaa. Ei tekään. Ne vaan luulee, että se tekee sitä. Silleen, okei, okay, I need more. Silleen, että nyt kun on tämän verran, niin mä en saa mulle vieläkään sitä, ja mä tarvin lisää. Ja ne ihmiset niinku. Sen takia esimerkiksi niinku Bill Gates, mitä se tekee sen rahoissa, auttaa ihmisiä. Koska se saa siitä niin paljon enemmän joo. Mielihyvää. Sehän sanoo, että se lahjoittaa 99% omaisuudesta, kun se kuolee. Mm. Ja sitten silti jää niin kuin niin, koska kyllä. Sille raha ei merkitse enää mitään. Ja se, että se pystyy oikeasti koskettaa toisen elämään. Mm. Nythän sillä on se iso projekti, missä se rakentaa vessoja. Ja aloitettiin vessasta puhumisen, niin se rakentaa vessoja ympäri maailmaa. Joo, mä oon kuullut sille. Ja toi on tosi Afrikaan kova projekti. Etiopia ja jonnekin muualle, myös vietyä ja kaikkea tuollaista. Mutta sitten me voidaan ajatella, että okei, Bill Gates on hyvä tyyppi. Varmasti on, jos tekee tolleen, koska se voisi tehdä ihan mitä muuta tahansa. Mutta jos sä mietit silleen, että mitä sä saat, kun sä teet jotain hyvää, sä saat fulfillment. Joo, sä saat sen. Se on sitä, mitä sä et saa rahaa, right? Ja toinen asia, mitä sä saat myös rahalla, mitä sä et saa rahalla, on rakkautta. Joo, sitä käytetään. Semmoista oikeat rakkautta. Se on ihan totta. Se asia, mikä köyhimmistä köyhin voi saada ilmaiseksi, mutta rikkaimmista rikkaan ei välttämättä saa. Ja mä katsoin jonkun dokkarin tästä asiasta. YouTubesta löytyy paljon näitä dokkareita, että niinku rikkaat ihmiset ja kun on mennyt naimisiin. Joo. Ja tiedätkö, mikä on yksi surullisin asia? Mm. Suuri osa maailman rikkaimmista naisista on yleensä sellaisia, jotka on eronnut rikkaimmista miehistä. Joo, toi on. Tai siis, mä tiedän, että feministit ei tykkää kuulla tätä asiaa, mutta tiedätkö, that's just sad. That's really sad. Tää siis, koska toi on niin kuin ensinnäkin. Toi on sad vähän niin monella eri tasolla. Joo, se, että sä oot rikastunut ton avulla, niin se, well, tiedätkö. Se on vähän niin kuin divorce settlement, eikö niin? Avioerossa periaatteessa sitten niin kuin perinnön rahaa. Ja sitten sillä, vähän niin kuin Tiger Woodsin muuja. Sehän 250 miljoonaa, joo. Ihan vaan sen takia, että Tiger Woods oli pettänyt sitä. Ja kun ne vaan! Tämä on kiva, kun sä sanot vaan! Mitä muuta syytä siinä oli? Se oli pettänyt useamman naisen kanssa, mutta se rikos siinä oli, että se petti. Ja sitten ne eros. Nehän vähän aikaa olikaan yhdessä vielä. Ne eros ja se muija sai sitten. Mä en tiedä, oliko niillä avioehto vai ei ollut avioehto. Mä en äly, miksi sä ikinä tekis avioehto, jos teet noin paljon rahaa. Ei silleen, niin kuin mä sanoin, että pettäminen on mun mielestä tosi paha. Joo. Kenenkään ei pitäisi tehdä sitä. Mut siis, sanotaan, että mä oon muslimi. Sen takia mä uskon avioliittoon. Mut jos mä en olis muslimi, niin jos mä olisin niin kuin ateisti ja mulla ei olisi mitään niin kuin uskonnollista ymmärrystä, mä en säly, miksi ihmiset menee naimisiin. Niin. Oikeesti. Mä menen sen takia, koska niin kuin mulla pretty much, että Jumala sanoi, että hei, sun pitää mennä naimisiin. Aivan. Mutta jos mulla ei olisi tota niin kuin sääntöä, niin en mä näkisi mitään syytä, miksi mennä naimisiin. Koska mä en hyödy siinä mitään. Oikeesti. Jos mä miettisin vaan itteen, niin mä en hyödy siinä mitään. Se tarkoittaa, että mä joudun olla yhden naisen kanssa. Valtio hyötyy siitä siinä vaiheessa. Siinä on, toi on niinku, sen takia nykyään, kun nykyään on paljon vähemmän sitten ihmiset, menee naimisiin paljon vähemmän. Ja avioehto on niinku tosi iso juttu. Avioeroja on paljon. Mutta siis toi on niinku, mä sanoin, että miten ihmiset ei tee avioehtosopimuksia tai avioehto eli päätä niin rakastua. Mutta voiko se olla silleen, mun mielestä siinä ei ole mitään pahaa sanoa. Jos toisella olisi 500 miljoonaa tai sanotaan 100 miljardia, mulla on 50 rahaa, niin kyllä se on mun mielestä on reilua, että se toinen henkilö sanoo, että hei, jos jotain käy, niin mä en halua, että sä viet kaiken mun omaisuuden, koska sä et ole yhtään niin kuin, you haven't contributed anything to my silleen, wealth. Ja että sä et ole tehnyt yhtään sen niin kuin mun rahan eteen mitään, niin mä oon itse ansainnut, sanotaan vaikka perinnyt tai jotain muuta. Tai sitten niin kuin luunilla ansainnut.
niin mun mielestä se on ihan reilu sanoa toiselle henkilölle. Sun mielestä se on reilu, mutta, kun sä ymmärrät sen, mutta sitten se nainen voi silleen, että et sä luota muhun. Mutta sinne luottamuksesta on ylipäätään kyse. Niin, mutta se voi sanoa niin, sen. Sehän se koko, se ihmisähän menee siihen, että kun sä rakastat mua tarpeeksi, että luulet, että me erotaan. Se on se ensimmäinen argumentti. Joo, ja sitten sit luulet, että mä oon rahan takia. Totta kai sä oot rahan takia, missä muuten oli. No, mutta siis, takia... Mä oon ruma, kun rupin kannat, että sä oot mun katsas. Mutta eikö voisi kääntää just silleen, että luulet, mä oon... Miten ihmeessä Donald Trumpin näköinen on niinku Melinanka, joka on paljon nuorempi ja joka on mallia tälleen. Se on yksi maailman rumimmista ihmisistä. Like, jos siinä olisi raha, kaikki tietää, että se on rahan takia. Se on pelkästään rahan takia, joo. Ja se sai niinku kansalaisuuden ja kaikkea muuta sen takia. Ja Donald Trumpilla on aina ollut noita sopivaiseja periaatteessa. Ja sit meille sanotaan, että me tuodaan vaimot ulkomailta. Niin, ja se miksi on... Suomalaisetkin tekee aika paljon, niin kuin Thaimaasta haetaan, Venäjältä haetaan. Virosta on paljon. Virosta, jep. Mutta se on, mun mielestä se on ollut niin kuin, tosi yleinen asia ylipäätään maailmassa tuommoinen. Mutta se, että kukaan ei ole keksinyt siihen porsaanreikään mitään niin kuin, lääkettä vieläkään miesten puolelta, tiedätkö? Että kun onhan noita ihmisiä, ketkä metsästää rikkaita miehiä. Miksi Hugh Hefnerillä on... Gold diggers. Joo, miksi se on 80-vuotiaan miehellä? Miten sillä voi olla 30-vuotiaan tyttöystävä tai 30-vuotiaan vaimo? Siinä sille okei, sille jossain universumissa ehkä sille todennäköisyys on 0,0001, että tämmöinen pari saattaa rakastua toisiinsa, mutta se todennäköisyys on todella pieni. Niin maailmassa ei pitäisi olla noin paljon, tiedätkö, pariskuntia silleen, että niillä on 50 vuoden ikäero. Siinä ei mitään järkeä. Oletko sä nähnyt niitä Instagram-videoita, missä on, tai YouTube-videoita, semmoisia vähän niin kuin Vines tai Meme, missä joku jäbä tulee jollain vuokran joku siistiä autoa, niin se tulee yleensä se on just tosi hyvän näköinen tyttö. Sitten se tulee ekaksi ilman sitä autoa, se tulee sen auton kanssa ja antaa sille semmoisen kultaisen lapion, että me kaivaa tuolla. Joo, Gold Digger Rat, noita pränkkejä. No pränkkejä, mutta en mä tiedä, tai siis siinä on kaksi asiaa, mitä mulle herää mielessä. Saat kertoa sitten itse, mitä mieltä sä oot. Yksi, tai itse asiassa mä haluan kuulla ekaksi sun mielipiteen, sit mä kerron, mitä mieltä mä oon. Mitä ylipäätään sä, niin kuin, ne on hauskoja. Mun mielestä siinä on vaan se, että siinä tulee... Ihmisen todellinen luonne ensinnäkin esiin, mutta siinä on se ongelma, että se on manipuloitu se tilanne. Se tilanne on manipuloitu siinä tehty ihan vaan sen takia, että me saadaan tämmöinen reaktio siihen, jolloin se ei ole autenttinen se tilanne, mutta on olemassa sen takia noita käy. Mun mielestä niin se on ihan hauska niin idea tehdä noita ja paljastaa ihmisten toi puoli, koska toi on ihan rehellisesti on semmoinen... Niin osa ihmistä ajattelee ihan tolleen, ne voi olla silleen, että okay, this is my guy, mutta jos sulla on rahaa, niin hitto on ton kanssa, mä lähden sun messiin sitten. Varsinkin sitten länsimaisissa yhteiskunnissa, missä tykätään siitä bling-blingistä ja kiltävistä. Ei pelkästään länsimaa, mulla sanoo kaikista. Sanotaan tälleen, kaikilla on hintansa. Niin. Sanotaan, että me ollaan nyt naimisissa, ja tää tuntuu sanoa niin kuin, tosi pahalta, mutta jossain vaiheessa, jos mä alan niin kuin, lisää yhdestä eurosta, mä menin 10 biljooniin, tiedätkö? 10 biljoonia, mä oon silleen, jätä sun vaimo ja saat tämän 10 biljoonaa. Tiedätkö? Ihmiset tekee sen 50 varmaan jotkut, tiedätkö? Mutta siinä on toi niin kun, yksi se ongelma, tiedätkö? Et, miksi sä haluat vertaa asioita hinnalta? Siinä on just se, että miksi sä niinku, silleen, että sulla on rakkauselämä, riippuu tosin minkä tahansa se sun elämän loppupeleissä on. Jotta sulla on ihan paska parisuhde, niin siitä on helpompi lähteä pois, mutta ylipäätään se, että sitä parisuhdetta, jos se on hyvä ja semmoinen merkityksellinen ja sä luulet, että olette niinku aina yhdessä, niin jos sä vaihdat sen 100 miljardiin, niin sun voi käydä hyvin niin, että sä et ikinä saa samanlaista suhdetta. Joo. Sä menetit, sä oot sillä rahalla, niin kuin sanoit aikaisemmin, että on niinku satoja miljardeja, mutta ei välttämättä saa rakkautta, ei olla ei ole penniäkään, ja sä voit sillä tavalla, että mulla on vaimo ja lapsi ja kaikkea tällaista, kaikki niinku rakastaa mua ja niin poispäin. Sillä se aspekti elämästä on taas kunnossa. Niin, siinä sisäisesti sä voit menettää enemmän, mitä sä rahalla saat sitten. Mulla tulee mieleen noista videoista kaksi asiaa. Yksi, että on tietenkin tosi läppä ja hauska. Toinen, mä oon silleen, en mä tiedä, niin kuin poor girl, tiedätkö, että miksi sä teet tuota tolle? Niin, sitä mielessä. Ja sitten myös silleenkin, että sille tytölle, kuin tyhmä toi on, eikö toi niin obvious, että sä hengää Instagramissa, kun sä oot varmaan nähnyt näitä aikaisemmin, tiedätkö? Sulla on vähän pelisilmää tässä. Fellow gold digger. Kato, se juttu on silleen, jos joku asia on semmoinen, mikä on niinku uskomatonta, niin se on hyvin todennäköisesti sama kuin se. Jos jossain niinku internetissä joku lähettää sulle viestin,
sähköpostiin, että sä oot voittanut miljoonan. Niin sit istu alas, ennen kuin sä klikkaat mitään linkkejä, istu alas ja mieti, miksi sä voittaisit miljoonan. No, mistä syystä yhtäkkiä silleen? Keksi miljoona syytä, miksi sä... niin kuin, älä yksi syy, miksi sä voittaisit miljoonan. Miksi joku haluaisi antaa sulle miljoonan? No. Siinä ei varmasti ole sille yksi ja ei ole laskettu. Ja niin monet ihmiset menee siihen halpaa. Tuohon Goldinger-juttuun, niin kuin sä sanoit, että se on niinku... On, tiedätkö, muita huijauksia, eBay-huijauksia ja tällaisia. Okei, sä yrität saada jotain jollain... Nigerialaisia sähköposteja. Engi menee niihinkin. Mä muistan yhden sun kaveri, joka meni sen mutsin kanssa kirjastoon, tiedätkö, faksaamaan, skannaamaan passiin, tiedätkö. Joo, joo. Mulla on tommonen Nigerian prinssi lähti. Nigerian prinssi. Tiedätkö, mulla lähti joku, että mä oon Gaddafin... sisko tai jotain, tietää, että hei, I need you to help to bring me to Finland and stuff like that. Mä olin silleen, look mate, I'm 17 years old, I can't help you, tietää, like, I can't even get my own dad, tietää, I'm gonna help you. I don't even have that. Mikä se oli silleen, residency, permanent resident in the country, I cannot bring anybody here. So, I don't even live here. Do you think me? Get out of there. Mutta siis toi on niinku ihan uskomaton, että ihmiset on galavaisesti hyvä uskoisia ihmiset. Miten herkästi tohon? Niin, ja varsinkin niinku Suomessa, missä kaikki on niinku silleen hyvin, tiedätkö, mitä paremmassa yhteiskunnassa asut, sen enemmän niinku sä meet harhaan tosiaan asioihin, tiedätkö. Bangladesissa, tiedätkö, vaikka sä antaisit jollekin femman, niin se on silleen, että sä olet tuossa myrkkyä. Just näin, joo, silleen. Tää haluaa tappaa fishy, mut. Tässä on jotain silleen, että tuolla on jotain, mitä se ei kerro mulle, tiedätkö. Koska, niin kuin sanoit, mitä miettii sillä, että joku äijä sanoo, että hei, että mulla on miljoona tässä, ja tossa on mun Lamborghini, lähet sä mun messiin, sä oot silleen, kyllä mä hetken aikaa katsoisin, että missä ne kamerat on, silleen, että, ja sit toiseksi, että what's the catch silleen, että mä oon vaan random ihminen, täällä on 7 miljardia ihmistä muutenkin tässä maailmassa. Have some self-respect as well, tiedätkö, niin kuin täällä on, jo, vaikka sanotaan, vaikka sulla on niinku, kato, mä sanon tälleen, niin jos sä oot tosi rikas mies, niin sä yrität lesoa sun rahoilla, älä anna sille miehelle sitä, mitä sä haluat. Koska tiedätkö, jos sä annat, kato, me miehet, me ollaan niin paskiaisia, tiedätkö, jos sä annat meille kaiken, mitä me halutaan, niin me enää taistella sen eteen. Aivan. Ja silloin me menetetään se merkitys, tiedätkö, sun pitää antaa sen merkitys, sun pitää antaa sille olla vähän vaikea. Aivan. Älä taas liian vaikea, jos sä oot liian vaikea, mä oon silleen, unohda, kuka sä oot, tiedätkö. Joo, mä jätsin tämän Monteverestin. Mutta sun pitäisi olla silleen, että okei, sun pitäisi olla silleen, että okei, so what? Tiedätkö, does that make you a man? Tiedätkö, oikein, jos sä oot oikein muija, sä sanoit, että mitä sitten? Tekeekö toi susta miehen? Aivan. Tiedätkö? Ja sit se pistäis sen maan tasalle. Se on silleen, niin kuin, I don't... Silleen, check. You can buy me, tiedätkö? If you think you can buy me, that is power. You take power. Sä saat voimaa siinä. Tiedätkö, jos mä sanoin sulle, että hei, jätä sun muija, mä annan sulle 10 milliä, tiedätkö? Mutta sä oot silleen, että sä pystyy ostamaan mua. Aivan. Tai sit sä voit ajatella silleen, että sä voit ostaa mut. Aivan. Tiedätkö? Niin. Se riippuu ihan siitä sun omasta arvostuksesta. Miten sä arvostat itseäsi? Miten sä näet sun... Niin sun kumppani myöskin sit siinä. Kumppani myös, tiedätkö? Se on tosi paljon ihmisen itse. Mutta jos sä pistät itse siihen arvon tasapainoon, että alistaanko mä mun arvon? Mutta me ei ajatella sitä, me mietitään sitä, että hei, toi Tesla olisi ihan jees. Aivan. Tarvitaan koneen. Sä et menetä sitä niin kuin... Mutta sitten siinä käy just niin, että sä kun luovutit tuossa vaiheessa, sait se 100 miljoonaa, sanotaan näin, niin sä oot jo myynyt osan itsestäsi periaatteessa pois sillä, että sä oot antanut sitä valtaa pois, koska sut on ostettu, tiedätkö, jollain tavalla. Jolloin ensi kerralla se on vielä helpompi joku muu tehdä samanlainen asia, tiedätkö, koska oot jo sille niille. Joku toinen tulee sanoa, hei, tuossa on 200 miljardia, tapa sun muksi. That's the next step. Ja sit sä oot silleen, okei, okay, give me the money, I can do it. Kärjistettynä periaatteessa. Mutta eikö toi myös tietyllä tavalla, niin kuin, miksi niin kuin monet artistit niin kuin sekoo? Sehän mun mielestä enemmänkin se, niin artisteilla ja niillä se ongelma on, että se maailma, missä ne elää, on niin erilainen. Epärealistista. Verrattuna normaaliin ihmisiin. Ne, joku sanoo mun mielestä silleen, mä muistan, se on niinku, artisti. Se on niinku... dopamiini steroideissa, tiedätkö? Sä oot silleen, sanoin, että sä oot vähän niin kuin, sanotaan, että sä oot joku superjulkis jossain Jenkeissä. Olisit komikko, näyttelijä, artisti tai tälleen. Sanoit, että sä oot vähän niin kuin, sä oot semmoisessa lasisessa kopissa, keskellä toria. Kaikki ihmiset näkee, mitä sä teet. Siinä on sun elämä, siinä lasikopissa. Ja sä joudut reflektoimaan koko ajan silleen. Varsinkin, jos sä oot joku Kanye West tai kaikki näkee. Mikä tahansa pikku juttu, sä vaikka teet näin, niin koko maailma näki se. Sä et pysty enää olemaan oma itsesi, vaan sä ole siinä roolissa, minkä media ja maailma on antanut sulle. Ja sit
ihmiset vaan flippaa siitä, koska ne ei pysty elämään siinä roolissa koko ajan. Mä sanoisin silleen, jos sä oot hakenut itsellesi tollaisen roolin, niin nauti siitä. Tiedätkö? Tai siis älä sä meinaa, niin elä täysillä, tiedätkö? Elä täysillä, joo. Ja jos sä tosiin, niin mieti sitä, että haluat sä mennä siihen, tiedätkö? Se on niinku... Kuten Dave Chappelle esimerkiksi, se sanoi, että kun sillä lähti niin se... ihan lähti lapasesta se komedia, kun sillä annettiin, tai alettiin niinku pitchaamaan semmosia ideoita, joista se itse pitänyt. Se olisi taisteli sen niinku oman arvomaailmaa vastaan. Ihan vaan niinku rahan puolesta. Chappelle sanoi, että lisää tää asia, ei, laita tämmöstä. Ei, tää ei ole enää mun juttu, sillä mä en halua tehdä mitään tämmöstä. Ja se lähti pois, 50 miljoonan dollarin diili. Kukaan maailmassa ei ole kävellyt pois semmoisen se diili. Sillä on tarpeeksi rahaa jo, mutta se diili, se Chappelle Show MTVn kanssa olisi ollut, yksi tuotantokausi olisi ollut 50 miljoonan dollaria. Wow. Ja se sanoi, että ciao, I'm out, ja se lähti Afrikkaan. Se muutti Etelä-Afrikkaan vai Zimbabwea, mihin se meni, se oli pari vuotta siellä. Tiedätkö, mulla on niin paljon arvostusta tuota kaveria, ei pelkästään sen takia, että se teki ton homman, mutta tiedätkö, se, että se näytti ton, niinku, tosta me voidaan oppia monia asioita. Yksi, se ei myynyt periaatteessa. Se ei myynyt periaatteessa, ja sen komedia on ihan oma taso. Se on ihan next level. Kun mä oon kattonut vaan hyvin, joo. Chris Rock ja sit, mä tykkään tummaihoisista koomikoista. Mä en itse asiassa tykkää hirveästi niinku tosta lyhyestä kaverista. Kevin Hart on hankin. Kevin Hart. Siis ei silleen, että mulla on mitään beefiä tai tälleen, mutta mä en vaan resenon. Se on aika lapsellista se. Se on lapsellista. Se on jotenkin semmoista tosi millennial joke, että no responsibility and just being a stupid. Dave Chappelle on silleen, että se rakentaa sen keissin, sun täällä messissin juonis, ja sit se droppaa sen mikin jossain vaiheessa, ja sit sä vaan repeet, ja sä normaalisti repeis, mut kun se, miten se on kasannut sen korttitalon, ja sit se pum, pistää se alas, sit sä oot vaan silleen, sä yrität niinku, tulee sixpackit. Joo, se on niin kova, se, niinku, se osas ajatella, että se meni niinku normaalien asioitteen sen niinku komedian ulkopuolelle, tai niiden conventional, sen perinteisten asioiden ulkopuolelle, se haasto niinku sitä yhteiskuntaa, sit sillä oli just se vei välillä vähän liian pitkälle niitä asioita. Mun mielestä on hyvä, kun osataan venyttää komediaa. Mutta komedia on just se, että sä pystyt niinku puhua asioista, missä sä normaalisti pystyis. Joo, mistä pystyis. Satiirit ja näähän tuli siitä. Joo, ja se oli tosi hyvä tommosissa asioissa, niin mun mielestä se niin oikeasti arvostin siinä, että kun se lähti pois, sehän ei tullut takaisin moneen vuoteen stand-upiin. Ja kaikki tiesi. Ja kaikki tiesi se. Se muutti tonne... Se asui jossain Ohiossa vai jossain niin kuin pohjoisen osavaltiossa. Se osti maatilan sieltä. Sillä on aasialainen vaimo, sillä on lapsia tälle, sehän on muslimi myöskin. Niin se muutti sinne, se jäi vähäksi aikaa silleen, pienessä kylässä asuskeli. Ja nyt se on pikkuhiljaa tullut takaisin, että se ei ole mennyt minkään levyyhtiö tai minkään niin kuin show. Se on tehnyt Netflixin kanssa silleen, että se menee johonkin niin kuin, kahdellaan jonkin mielestä päästä, me kuvataan ja sitten saa siitä specialist-rahaa. Tai se on mennyt jonnekin puistoihin tai tälleen, missä se on pelannut ilmatteeksi ihmisille keikkoja. Dave Chappelle. Sehän on ihan hullu. Mut tiedätkö, toi mitä sä sanoit just, että se tekee ilmaiseksi. Ja toikin varmaan on semmonen indikaattori, että jos sä tykkää tehdä jotain asiaa, mitä sä pystyisit tehdä ilmatteeksi, se tarkoittaa oikeasti, että sä rakastat sitä. Aivan. Ja saat jotain enemmän irti siitä hommasta. Vaikeet sanoa niin kuin monissa duunissa, missä mä oon ollut. Ei silleen, että kato, mä näen duunin silleen, koska me ei tehdä kuitenkaan saman verran rahoja. Se ei ole osa meidän identiteettiä niin isossa asemassa kuin esimerkiksi Dave Chappelle tai tällaisissa, niin jos sä oot iso kokki tai taiteilija. Yleensä taiteilija on niin enemmän sun osa sun persoonaa. Se on joo, no on semmoisia, mitkä on tosi lähellä sitten. Niin silloin, jos se on semmoinen asia, mitä sä teet tosi paljon, niin ehkä kannattaa tykkää siitä. Joo. Mä sanoisin myös yrittäjyydessä, tiiätkö, monet on silleen, että mä en halua, että sä oot töissä muilla ihmisillä, että sä, niin kuin minä sanoin englanniksi, you're making some other people's dream, tiedätkö, you're not working on your own dream. Mutta se, että sulla on vähemmän vastuuta ja sä oot vaan sen ajan ja sen jälkeen sun ei tarvi ajatella sitä asiaa, niin mun mielestä sillä on myös oma hintansa, tiedätkö. Koska jos sä menet yrittäjäksi, niin ei se ole mitään helppoa. Ei missään nimessä, se on ihan supervaikeaa. Mä tein jossain... Instagram ehkä tuo sen tietyllä tavalla silleen, että entrepreneur motivation and stuff, tiedätkö. Oh, look at this car and this and that, tiedätkö. Mun mielestä on vähän huonoin metrics for success as well. Siinä ei näytä sitä hard workia, siinä näyttää vaan results. Nämä on vaan koko ajan pelkkiä tuloksia, mutta sitten ei nähäkään silleen, että tässä on vaikka 3 vuoden startup nyt ollut taustalla, tai että tässä on niinku jätkä tehnyt silleen 5000 tuntia ilmatteeksi duunia ennen kuin ne on päässyt. Mitä Elon Musk sanoi, että kun se aloitti
sen ensimmäisiä firmaa, ehkä se oli toi PayPal, niin se sanoi, että se teki, se ensinnäkin asui toimistossa, ja se teki niinku kaksi kertaa enemmän mitä muut. Se on silleen, että jos muut ihmiset tekee 8 tuntia, mä teen 16 tuntia, joo. You know, like this guy took to another level. Ja nyt mun kysymys on silleen, mä en edes halua elää tollaista elämää, bruv. I'm just saying, like, I'm just being honest. Exactly. So okay. On varmasti hienoa olla tietysti Teslan CEO ja tehdä kaikki SpaceX-juttuja ja muut juttuja. Mutta, tai siis niinku, okei, nyt on helppoa sanoa, koska mä en ole. Onhan se varmasti hienoa, tietysti, jonka mä sanon silleen, että mä en mitenkään katso Steve Jobsia tai Bill Gatesia tai Elon Muskia alaspäin. Mutta mä sanon silleen, että en mä tiedä, haluaisinko mä siinä, tietysti, koska mulle niinku enemmän... Niin kuin tärkeä asia on just mun perheesi. Joo, oma vapaa-aika. Oma vapaa-aika. Mä tykkään skeittaa, mä tykkään kuvaa, mä tykkään tehdä podcasteja, mä tykkään editoida mun kuvia, mä tykkään käydä thaiboxingista, mä tykkään käydä salilla, tietysti, mä tykkään, että mulla on ihmisiä, jotka välittää mun ympäri. Ja mä en sano, että etteikö ne voisi tehdä tota juttua, mutta tiedätkö, kun niinku kiireellisiä nämä kaverit on, niillä on just aikaa niinku lapsille, tiedätkö? Mulla on duunissa, tiedätkö? Ja mulla on kiire. Sulla on niinku kiire, että sä oot silleen, mä en ehdi, ja nämä on 18 tuntia, ne tekee päivässä. Meillä oli duunissa, kun on jonkun verran myöskin opiskelijoita, silleen, on aika paljon niin kauppisissa olevia ekonomistiopiskelijoita ja vakuutusalalla, niin se yksi tyyppi just kertoi silleen, että varmaan 60% niistä tyypeistä, jotka siellä on, aallossa varsinkin, tosi se on tosi kilpailu, varsinkin niin kuin rahoitusala, siellä on, niin kuin, niillä on, niin hengi kilpailee arvosanoista siellä, ja nelonen ja vitoseen ja välillä, joo. Siis ne on ihan niinku, ne vetää ihan niinku huipputuloksia ja silti niillä on silleen, että mä voin niinku, mun on pakko ottaa tuota hylätty tästä kokeesta, kun sain vaan 3, mun on pakko saada femmaa, että mun keskiarvo on se, että saan pääsen tänne ja tonne. Mm. Niin, niillä on just silleen tavoitteena se kertoo jostain kaverista, joka oli päässyt tosta, oli mennyt Lontooseen pankkiin, johonkin kansainväliseen pankkiin duuniin, niin se on se, kun se aloittaa 28-30 sen duunin siellä, 10-15 vuotta arvoteessa tekee 18 tuntisia päiviä. Se lähtee aamu 7 tunnista, sitten tulee 9 illalla, että se takaisin kotiin. Koska ei mitään perhe-elämää. Kaikki muut tekee sitä, ja jos sä et tee sitä, sä et pääse sä ylöspäin. Sä pääset ylöspäin, joo, sä olet grindaa, mä haluan tehdä osa 2, mä haluan tähän, mä haluan sitä, mä haluan tehdä 250 tonnia, mä haluan tehdä 1 000 000. Sitten kun ne on 40, ne on ihan burnout, niille on, ehkä parisuhde on kaatunut, tai ylipäätään lankaa parisuhdetta, ja sit se alkaa... Koksuu naamaa ja sit 18 tuntia. Just näin. Ja ne on silleen pörssissä myymässä ja kaikkea tämmöstä. Mut ne ei saa sitä, niin tulee se, niin se burnout ja se masennusvaihe jossain vaiheessa 40 aikana, kun ne huomaa, että hei, mun aika on mennyt ohi ja mä oon vaan tehnyt pelkkää duunia. Mulla on vähän rahaa siitä, mutta mitään muistia mulla on tosta. Silleen, mä oon istunut toimistossa loppupeleistä koko ajan. Ja hirveän monella just käy, että just niin kuin lapsen kasvattaminen jää ihan niin kuin vaimon piikkiin periaatteessa, että sä et niinku saa siihen lapseen mitään connectionia. Koska jos sulla on vaimoakaan, koska tiedätkö, niinku, ei ketään halua olla tuollaisen ihmeen koneen kanssa, aivan, joka suoriutuu koko ajan sitten sille aamulla tehdä. No okei, sä saat vaimon siinä mielessä, koska on aina löydät ihmisen, joka niinku, vaihtaa rahan niinku, ihan mihin tahansa. Aivan. Se on niinku, sä saat sen, mut... Se on semmoista merkityksellistä. No okei, jos joku haluaa, jos joku löytää sitten merkityksen, se on niinku oma asia siinä, mutta en mä tiedä, mä en itse niinku pysty siihen. Mulla on sama asia, mä en pysty kastamassa. On hyvä, mitä mä arvostan tuossa kilpailujutussa, on hyvä, että sä pyrit johonkin ja sä yrität parantaa itsesi. Mutta jos sä tiedät loppujen lopuksi, että minkä takia, jos sä tiedät, minkä takia sä teet sinne, niin sit se on vähän ongelma. Rahan takia, pelkästään rahan takia tehdään asioita. No okei, mä käyn duunissa rahan takia, mutta en mä tee siis sen enempää. Se on väline mulle. Joo, sä haluat maksaa vuokran sille, ja sä haluat niin kuin, ihan välttämättömyysasioita hommata sille. Mutta se ei ole se, niin kuin, sä et käy duunissa, että sä saisit rahaa, vaan sä käyt duunissa. No okei, sä käyt duunissa, että sä saat rahaa, mutta sillä rahalla sä saat aikaan sen, että sulla on vapaa-aikaa. Että sä ostat periaatteessa sitä, että sun asiat on ok, että sä voit ostaa safkaa tälleen, ja sitten samalla toteuttaa omaa elämää sit sillä vapaa-ajalla. Ja sitten se työ on vaan semmoinen, just means to get by periaatteessa. Ja ihmiset sen takia on silleen, että hyvin usein nykyään aina ihmiset on silleen, että okei, mä en nyt tykkää mun duunista, mä menen sinne, mä saan rahaa siitä, etät sit silleen. Ja mistä sä tykkäät, mä tykkään vaikka jääkiekosta, mä tykkään maalauksesta, mä tekee sitä vapaa-ajalla, mitä mä tykkään valokuvauksesta tai muuta tahansa. Jos mulle maksettaisiin tosta, mä mielellään tekisin sitä vaikka jatkuvasti. Mutta kun mulle ei makseta siitä, jotta mä voin tehdä tätä, niin pitää käydä duunissa, että mä saan rahaa. Niin.
Hei, sä opiskelit valtiotiede. Joo. Tai silleen valtiotieteellinen on se tiedekunta. Okei. Okay. Missä mä opiskelen, mutta se mun pääaine on yhteiskuntapolitiikka sitten. Ja sivuaine on sosiologia sitten. Joo. Miten sä pystyisit näin, mä tiedän, että tosta varmaan pystyy puhutaan päälle, mutta yleisesti mitä toi meinaa? Mitä niinku, no, sosiologia ja tällaisia asioita, minkälaista duunia yleensä tuossa tehdään? Tietysti, jos menet poliisikouluun, sinusta tulee poliisi. Aivan. You know. Mutta noin on tällaisia, että sä oot silleen, mitä sä oikeasti teet? Aivan. Tos, toi on tosi mielenkiintoinen. Mä kertoo ihan pintapuolisesti ylipäätään. Mm. Eli siitä mun pääaineesta on yhteiskuntapolitiikka. Ja siinä pointti on periaatteessa, sitä voi miettiä kahdella tavalla. Voidaan miettiä joko sitä niin kuin työnä tai yhteiskunnallisena toimina, ja toinen on sitten semmoinen tieteellinen näkökulma. Ja tämä toimijuus on enemmänkin, että silleen, se on enemmän yhteiskuntainsinöörin toimintaa loppupeleissä. Mm. Eli yhteiskuntapolitiikka suunnittelee ja arvioi, miten yhteiskuntaa voidaan järjestää mahdollisimman hyvin, mahdollisimman oikeudenmukaisella tavalla, mahdollisimman tehokkaalla tavalla, mahdollisimman semmoisella hyvällä tavalla, että ihmiset niin kuin pystyy toimimaan siinä silleen, että niillä ei ole niin semmoisia suurempia ongelmia tai suurempia sosiaalisia ongelmia, jolloin ne voi keskittyä esimerkiksi työntekoon tai kaikkiin muihin. Pystyisikö tämän niin kuin periaatteessa selittää silleen, että jos insinööri yrittää tehostaa prosesseja, niin te yritätte tehostaa prosesseja, mitkä hyödyttäisi yhteiskuntaa, että ihmiset pystyisivät elämään enemmän ihmisenä, tai mitä tarkoittaa olla ihminen. Aivan, että se menee myös siihenkin. Just piikkiin, näin, sosiologia tulee sitten siihen. Miten mukaan ihmiset kokee, että niiden elämässä on merkitystä, ja se, että se systeemi ylipäätänsä tukee sitä. Joo, ne rakenteet siinä. Että se voi miettiä just niin kuin, silleen niin kuin makro- ja mikrotasolla loppupeleissä. Toinen on just ne rakenteet, että hei, meillä on infrastruktuuri, joka toimii, meillä on verotus, joka toimii, meillä on koulutus, joka toimii, meillä on työllisyys, niin kuin, joka toimii, meillä on sairaalat, jotka toimii, me saadaan niin kuin terveitä ihmisiä, jotka pystyvät olemaan pidempään töissä ja niin poispäin. Ja yhteiskunta, ne peruselementit on kunnossa. Ja sitten sen jälkeen tulee se sosiaaliset niin kuin aspektit siihen, että ihmisillä totta kai ihmiset on sosiaalisia, niin tulee sosiaalisia ongelmia, tulee niin kuin, lapsia tulee, tai silleen niin kuin, sanotaan vaikka pitkässä juoksussa, että se niin kun lähtee ihan niin kun siitä, sosiaaliset ongelmat lähtee ihan lapsen tasolta, eli vastasyntyneestä. Voi olla esimerkiksi, että niillä on jotain sairauksia, perinnöllisiä sairauksia tai jotain muuta. Sitten koulutuksissa tai koulussa, peruskoulut, että on koulukuraattoreita, sosiaalityöntekijöitä ja kaikkea tällaisia, jotka auttaa niissä sosiaalisissa ongelmissa, perheasioissa ja niin poispäin, niin se on tosi niin kun moniulotteinen ja siinä tulee niin kuin mietitään kansantaloutta, mietitään psykologiaa, mietitään sosiologiaa, mietitään ihan niin kuin maantiedettä ja kaikkea muuta. Että se on, tuossa on niin monta eri pientä muuttujaa, mitkä niin kuin ihminen itsessäänhän on tosi kompleksia. Niin kuin jatkuvasti, vaikka meillä on näitä sosiaalisia medioita, minkä kautta me saadaan dataa, mikä kertoo aika paljon, millainen mä oon ihmisenä. Mutta sitten niin kuin kun miettii, että on niin monta asiaa, mitkä vaikuttaa. Aivan, että kun sä mietit, että normaalisti, kun sä heräät aamulla, normaalin ihmisen, kaikki on valmiina, että kello soi, bussi tulee tuossa kohta, ja kaupassa on jääkaappi, joka on viileä, siellä on safkat tuotu jo, että rekka-auto on käynyt jo siinä. Mutta kaikki noin ei tapahdu automaattisesti, vaan niitä pitää suunnitella etukäteen, niitä pitää niinku miettiä, niihin pitää niinku budjetoida, pitää. Se vie aikaa, prosesseja. Sä oot keksinyt prosessin, sit sun pitää opettaa sen niin kuin toimialoille. Aivan. Ja sitten ne toimialat pistää sen käytäntöön. Ja sitten vaikutuksista kai ei tiedetä. Ja sitten, onko ne hyviä ne vaikutukset, voi olla huonoja vaikutuksia. Voi olla, että sä et ole laskenut kaikki asiat täysin. Koska sä oot silleen, oho, no mä en ajatellut, että toi näyttää. Sitten joudutaan muokkaamaan sitä. No sit niin kuin ne yhteiskunnat, se on puhuttu hyvinvointiyhteiskunnissa, niissä on ollut tosi tiukasta, tosi niin kuin tärkeissä asemassa se yhteiskuntapolitiikka tai sosiaalipolitiikka, että on ollut Kela olemassa, että saat niin kuin, vammaiset saa rahaa, vanhukset saa rahaa, lapset saa rahaa, perheet saa rahaa, kaikkea muut silleen, että niin on tukiverkosto, että ihmisillä on sosiaalinen tai se sosiaaliturvan numero Suomessa, niin sä kuulut sosiaaliturvaverkostoon Suomessa, että jos sä sairastut, niin sä voit mennä sairaalaan, sun ei kysytä, missä sun vakuutus on, missä on sun rahaa, vaan sun tehdään, mitä tää sinne sut hoidetaan ilman niin kuin mitään, saat pienen semmoiseen niin kuin maksun ehkä siitä. Suomi on niin
kehittynyt tässä asiassa maailmanlaajuisesti. Me eletään niin kuin kuninkaat tietyllä tapaa. Me ollaan se 1-2% maailmasta. Me ollaan 1-2% omalla tavallaan. Ja mä oon tosi niin kuin ylpeä ja mä oon tosi kiitollinen, että mä elän täällä. Mä en pidä tätä yhtään itsestään selvänä. Mutta silti jokaisessa systeemissä on aina ongelma. On, on, joo. Ja mikä on, tai kun sä oot opiskellut, niin mikä on se niin sanotusti ongelma suuri tai haaste? Haaste on ollut mun mielestä viime aikoina, varsinkin 90-luvun jälkeen, niin semmoinen arvomaailman muuttuminen. Eli aikaisemmin se oli niin kuin, mä en tiedä, johtuiko se siitä, kun sosiaalismi oli vahvaa. Mä ajattelin, että se on, mä olin just samaa mieltä, tai siis mulla oli semmoinen ajatus, että se ei ole enää varmaan materiaalista se ongelma, vaan se ongelma on enemmänkin hengellinen. Hengellinen, joo. Niin sanotaan, rahaa on, mahdollisuuksia on tehdä asioita, mutta nyt ne on kiinni valinnoista. Ja ne valinnat niin kuin perustuu aina siihen arvomaailmaan, mihin on olemassa. Tai mikä on semmoinen niin kuin hegemoninen tai semmoinen niin kuin vallalla oleva arvomaailma. Ja tällä hetkellä se on tosi semmoinen niin kuin oikeisto konservatiivinen tai semmoinen, tosi semmoinen kapitalistinen näkökulma. 70-80-luvulla se sosialismi oli vielä vahvassa, niin maailma halusi silleen, että me ei haluttu, että kaikki tulee Neuvostoliittoon, joten me mennään pikkusen vähän vastaan, että sitten hyvinvointivaltiossa on sosiaalisempaa meininkiä, että autetaan ihmisiä, eikä niinkään, että kaikki saa markkinoilta asiansa. Mutta nyt se ongelma on, että se on muuttunut paljon semmoisen konservatiivisemmaksi näkökulma maailmassa, oikeistomaisemmaksi, jolloin se on mennyt siihen, että semmoisia hyvinvointiasioita, hyvinvointiaspekteja ollaan romuttamassa tai pudottamassa pois enemmänkin silleen, että ei enää ajatella silleen, että meidän pitää auttaa ihmistä, että pitää olla tukiverkosto olemassa, vaan että se on mennyt silleen, että hei, sä oot itse vastuussa siitä sun pärjäämisestä. Tuolla on, jos pystyt, niin help yourself, otan sieltä markkinoita, että sä tarvitset koulutuksen, maksa koulusta, yksityinen koulusta, tarvitset sairaalaa, maksat niin kuin vakuutuksesta, saat sen yksityisen. Niin kuin, toisin sanoen, otetaan vähemmän vastuuta. Just näin. Sitten valtiosta tulee semmoinen niin kuin yövartijavaltio, niin sanotaan. Aikaisemmin se on semmoinen niin kuin isällinen patriarkainen valtio, joka auttaa, tulee vastaan niin kuin tukiverkosta. Nyt sen valtion roolina on turvallisuuden ylläpitäminen, ei oikeastaan mikään muu sitten. Ja sitten turvallisuuden ylläpitäminen, senkin voi tietyllä tapaa tulkita siihen, että sä vaan suojelet niitä, jotka on rikkaita, koska ne maksaa monesti sulle. Monesti se menee siihen. Niin, jos sä mietit sitä, että on vähän... Sun pitää, niin kun, että se turvallisuuskin maksaa, se ei ole niin ilmasta. Eli jos sä maksaa siitä, niin saa sitä turvaa. Ja jos sä maksat siitä, niin jos saat se dollarille elävä ihminen maailmassa. Toi sun ala on niin... Siis se on tosi mielenkiintoinen. Mutta mä voin kuvitella, että tossa voi menettää yöunia, kun vaan miettii silleen, että okei, jos toi tekee tolleen. Toi on niinku semmoista jatkuvaa shakkiä. Joo. Ja sulla ei ole kaksi tyyppiä, vaan sulla on joku 500 tyyppiä pelaa shakkiä samaan aikaan. Miljoona ihmistä. Sitten sä oot silleen, kenen vuoro? Ei mun vuoro. No miksi on sun vuoro? Koska mä sanoin näin. Joo. Siihen sen tekemistä tulee tosi paljon niin kuin sitä filosofiaa tulee ja arvomaailma tulee, koska yhteiskuntapolitiikasta ylipäätään tämmöisessä sosiaalisessa politiikassa tärkeimmät asiat on tasa-arvoisuus, oikeudenmukaisuus ja hyvinvointi. Ja noi on semmosia niin kuin tärkeitä pointteja, noi on semmosia, mitä nykyään maailmassa ei mietitä sitten hirveästi ihmisiä. Tiedätkö, mikä on myös vähän outoa? Niin kuin, mä oon samaa mieltä, että noi on tosi tärkeitä. Hyvinvointi itsessään. Se on vähän, niin kuin vähän niin kuin menestys. Tai jos joku sanoo, että mä oon menestynyt. Mitä se merkitsee? Joku voi sanoa silleen, että se just pärjää niin kuin taloudellisesti, mutta se sanoo, että mä oon tosi menestynyt. Miksi? Mä oon elänyt tosi hyvän elämän. Mulla on tosi hyvä suhde mun lapseen. Mulla on tosi hyvä suhde mun vaimoon. Mä oon menestynyt. Sä made it. I don't care about the other stuff. Exactly. Mulla on ihmisiä, jotka välittää musta. Mä oon menestynyt. Mutta sitten taas joku henkilö, jolla on kaikki nämä asiat. Ja mä koen, että mä oon itse ollut teininä se, että mä en ole menestynyt. Miksi? Koska mulla ei ole rahaa, tai ylipäänsä mä voin hyvin. Miksi sä voit hyvin? Sä näet ihmisiä, jotka on käynyt hullui traumoja. Asiat, mitä niinku kenenkään ei pitäisi kokea. Ja silti ne kokee, että ne on menestynyt. Ne voi hyvin. Mutta mä veikkaan, että hyvinvointi on pitkälti siitä, että sun pitää olla kiitollinen jostain asioista. Että sä pystyt olla hyvin. Jos sä oot kiitollinen, sä et pidä asiat itsestään selvänä. Sä oot silleen, että vau, nämä asiat, tietsä, ei voisi olla näin. Niin, ja tässä on joku, tietsä, että just niin kuin sanoit, että jotain on tehty sen eteen, että asia on tälleen. Että sitten voi olla niin. Mutta jos sä otat ton saman konseptin sun parisuhteeseen, että vau, mun vaimo rakastaa mua näin paljon.
Että et se ei ole itsestään selvää. Mm. Mun vaimo on tosi faithful, tietysti. Se ei petä munkaan. Mun lapsi rakastaa mua, mä rakastan mun lasta, tietysti. Sä alat arvostaa näitä ja pidät silleen, että hei, mun vaimo voisi olla tosi ilkeä mulle, mun lapsi voisi olla tosi ilkeä mulle, voisi tehdä ihan mitä vaan. Se on se niinku ajatusmaailma, että miten pääsee switchi on loppupeleissä. Ja taas se, että sä et arvosta näitä asioita ja sä et olisi tietoinen näistä asioista, jos sä et ole tietoinen sun ympäristöstä ja sä et ole tietoinen itsestäsi. Mistä me puhutaan jatkuvasti? Oot tietoinen, mitä tapahtuu ympärillä. Aivan, sun pitää olla hereillä tässä maailmassa. Ja toi on tosi hyvä pointti, että se on ihan kiinni siitä, miten sä näet. Oot sä niinku successful vai unsuccessful silleen, että mitä sä oot niinku, miten sä, minkälainen perspektiivi sulla on omaan elämään ja sit siihen, miten sä, yleensähän sä niinku, sulla on joku viitekryn olemassa. Että ihmiset aina tykkää vertailla itseään johonkin ja sulla on aina se viiteryhmä sitten, että okei, mä oon tämmönen ja sitten katsot, että toi on se henkilö, joka kuuluu mun viiteryhmään. Niin meneekö mulla yhtä hyvin kuin tolla, meneekö mulla paremmin kuin tolla vai huonommin kuin tolla. Sit se aina määrittää sen, että niin kuinka validi sä oot niin sen tietyssä ymmärryksessä. Aivan. Toi vertailu ylipäätään, se me puhuttiin, mun mielestä on tosi mielenkiintoinen konsepti, ja se vaikuttaa siihen, että mitä me pidetään itsemme tärkeänä, tai kuinka menestyneenä me pidetään itsemme. Niin, ootteko te opiskellut tai onko tullut jotain tällaisia vastaan, että miten sosiaalinen media on yhdistänyt meitä ihmisenä? Että periaatteessa mä näen suoraan vaikka jonkun, no sano joku tosi menestyneen henkilö, vaikka Dwayne Johnson, The Rock, sen elämään. Mä näen millaisissa autoissa liikkuu, mä näen mitä se tekee. Ja sit mä vertaan mun autoon, mä saan, hei mun auto on tosi siisti, ai niin se on se bussi, se ei mulla edes auto. Tai sit mä voin silleen niin katsoa mun havaamaan mä silleen, mä luulin, että mä olin kova jätkä, ja sit mä näen Dwayne Johnsonin, tiedätkö? Lähelläkään sitä. Joo, niin sit se voi, en mä tiedä, niin kun, onks siinä, mä koen, että ehkä siinä on semmoinen tietynlainen juttu, mikä lannistaa meitä elämässä. Joo, kyllä siis jonkun verran, ei mitenkään silleen suoraan semmoista, niin sosiaalinen media on kuitenkin aika uusi ilmiö maailmassa. Mä sitä ei hirveästi ainakaan niin semmoista suurta tutkimusta ole tehty samalla lailla kuin ihan normaalisti ihmisten käyttäytymisestä, mutta toi varmaan niin semmoinen habitukset ja tällaiset, tai se niin kuin, varmaan menee siihen, niin kuin, se ongelma siinä sosiaalisessa mediassa on, että se on täynnä filtereitä ja se koko pointti, niin kuin varmaan puhuttiin jo aikaisemmin, se ei ole feikkiä, mutta se idea siinä sosiaalisessa mediassa on laittaa parasta sinne. Sä et laita sitä surkeinta kuvaa sinne. Sen takia sä otat 150 kuvaa, että sä oot laitettu sen mahdollisimman oikean kuvan ja mahdollisimman hienon kuvan, mahdollisimman kauniin saaren, mahdollisimman puhtaan veden, mahdollisimman mitään. Miten se menee, että jokainen meistä on niin kuin oma PR-kampanja? Joo. Jokainen meistä on niin kuin poliittinen kandidaatti. Sä et näe ikinä, että siellä on, tiedätkö, joku normaalin näköinen henkilö. Tai no Alexander Stubb, ja sillä on se hymy tälleen, että sä näet sitä silleen, että se on aamulla herännyt. Ei missään hiukset, nimessä miten pitää laittaa on point. Ja sitten siitä tulee se, että kun ihmiset vertailee sitä, ja sä, me puhuttiin tässä aikaisemmin, ei ole sitä filtteriä, että se normaalisti ihmisillä. Mm. Pitää niin kuin älytä se, että tämä on vaan make-believe. Tämä on vähän niin kuin telkkarista. Että sitten kun esimerkiksi alkaa joku, katsoa telkkaria, siellä on joku näyttelijä, joka herää just unesta. Aamulla. Se on meikit suoraan naamalla, tiedätkö? Ei ole käynyt laittaa, se näyttää ihan fresh on the point, ei kukaan ole tommonen. Ja sama juttu silleen, että jos joku laittaa hienoja kuvia, hienoja matkoja, hienoja sitä ja tätä, niin pitää ymmärtää se, että tämä ei ole sitä jatkuvaa sen ihmisen elämää. Niin, mutta et sä ymmärrä tätä, koska niin, tai se ongelma siinä on se alitajunta. Joo. Ja jos sä oot jatkuvasti silleen, että sä oot tosi reaktiivinen. Joo. Sä et istu, sä et reflektoi, sä et ymmärrä, sä et analysoi näitä asioita. Joo, sit sä ja vaikka mä pidän itteeni sellaisena henkilönä, että mä analysoin tosi paljon asioita, välillä mun tulee vaan tosi sad feeling, tiedätkö? Sä oot kattonut, tiedätkö, jotain lomamatkoja, että mä oon silleen niin kuin nyh, tiedätkö? I wanna go here. Niin, tai se on spirit inside of you. Vaikka sä et näytä sitä ulkona, niin sä oot silleen niin kuin damn, life sucks, tiedätkö? Joo, toi on se pointti. Ja sehän niin kuin aiheuttaa ihmisille sitä masennusta, tiedätkö? Joo. Koska siinä sosiaalisessa mediassa, niin siellä on vaan ne niin kuin kaikkein hienoimmat jutut. Koska suurin, harva ihminen niin kuin jakaa semmoisia ikäviä asioita, semmoisia niin kuin, totta kai se on tosi pahaa käy, mutta silleen, no, semmoisia huonoja, tai silleen, että meninpä duunia tänään, en saanut työpaikkaa. Että sä näet tollaista ja postasit, että se Facebookista tai mitään tämmöistä. Tai menin pankkiin ja
mun piti saada laina ja mun kieltäydyttiin. No niin, some avautumisiin. No niin, Twitter avautumisiin. Mut siis se, että niinku, et pitäis vaan tajuta, koska tossa tulee vähän niinku sosiaalinen media, sitten sen myötä ainakin niinku on tullut kaikki nämä kauneusjärjet ja kaikki tällaiset. Ne antaa epärealistisia kuvia ihmisille elämästä. Odotuksia. Epärealistisia odotuksia. Itse asiassa Joe Roganin podcastissa, kun oli Elon Musk, niin se puhui siitä, että se ei itse käytä niinku sosiaalista mediaa. Se käyttää Twitteriä, ei käytä Facebookia eikä Instagramia. Ja sitten se sanoi, että et se tekee sun elämästä niinku huonomman laatuisen niinku tiedostamatta. Joo. Niin se ei oikeasti lisää sun elämässä niin paljon arvoa, ellei sä tee sitä niinku duunissa ja sitten promoo itteestä jotain tuota. Tai toi on hyvä pointti. Joo, mun mielestä kaikilla on oma aikansa ja jokainen saa tehdä mitä ne haluaa. Mä itse henkilökohtaisesti, mä oon vielä järjestöhommissa. Joo. Sen jälkeen, kun mä oon päässyt tosta järjestöhommista eteenpäin, boom. Mä heitän Facebookin pois. Joo. Mä oon ollut Snapchatissa, se on yksi turha juttu. mä heitän sen pois, mä heitän ton pois. Mä pidän Instagramin vaan sen takia, tai mä pidän koneella. Mä pidän niinku sitä appina. Joo, toi on hyvä itse asiassa, varmaan poistaa. Joo, mä pidän koneella, ja minkä takia? Sen takia, että mä haluan postaa joitain mun taideteoksia. Joo. Mä tein ennen enemmän, nykyään vähän vähemmän. Mä aloitin tän projektin, niin se vie enemmän aikaa. Sitä varten ja sitten myös, että mä voin niinku jakaa jotain näitä asioita. Mutta mitä mä aloin tekemään yhdessä vaiheessa, mä aloin poistaa mun omia kuvia mun Instagramista, jos mä voin näyttää sulle mun feedin. Niin mä aloin poistaa mun omia kuvia ja sitten mä olin silleen, niin kuin, että mä koen itteni niin narsistiksi, kun mä olin silleen, miksi joku haluaisi nähdä mun kuvia, tiedätkö, niin kuin 24/7. Look man, I'm not that good looking. Ja siis miksi? Älä, mä aloin niinku miettiä silleen, että miksi mä haluan pistää mun niinku päästä kuvia sinne. Joo, ja sit niinku ihmiset tykkää niitä. Miksi ne tykkää? Kun mä en niinku tuomitse muit, you know, it's fine. Mut sit mä aloin niinku olla itse kriittisempi. Ja toi on tietyllä tapaa myös semmoinen vaarallinen reitti, koska mikä on tarpeeksi itse kriittinen. Niin, se on liikaa. Ja sit sä voit niinku rikkoa sun oma tunnon ja niin edelleen. Mut mä ajattelin silleen, että niinku tommonen tietynlainen mulla on narsistisia piirteitä. Mä tiedostan itsessäni sitä. Mä tykkään, kun ihmiset tykkää mun kuvista. Totta kai mä tykkään siitä. Kun se tuntuu hyvältä. Joo, why not? Mut sit mä olin silleen, että ei, pitäisi olla harkitumpia kuvia. Tiedätkö, mitä mä teen? Pitäisi olla harkitumpia sanoja, mitä sanotaan. Pitäisi olla harkitumpia eleitä, mitä me tehdään. Niillä pitäisi olla merkitys. Joo, ihmisen. Koska sanoa vaan kaikkea, niin sitten siinä ei merkitys. Siinä ei merkitys. Sun naamalle ei enää merkitys, kun sä otat koko ajan sun naamassa. Joo. Tiedätkö, mitä meinaa? Joo. Tämä on oikeasti niin kuin aikamoinen niin kuin kulttuurimuutos. Ihmiset kuvaa itseään. Ennen kamerat, niin kuin, tämä on vaan läppää. Niillä on oma kuva, taustakuvan. Ennen tietysti kameralla otettiin muita asioista kuvia. Niin kuin silleen, että mitä kehittyneempi me ollaan. Silleen, I want to take a picture of myself. Silleen, how to look yourself, you have to be. Kyllä mä ymmärrän silleen, että okei, totta kai sun pitää ottaa naamasta kuvaa. Ja mun mielestä sosiaalinen mediakin ihmisillä pitää olla, koska se on nykyään yksi kanava, miten kautta sä pidät ihmisiin yhteyttä. Mutta se on just se koko pointti on silleen, mun mielestä sitä voi käyttää parilla tavalla sitä silleen, niin kuin fiksusti esimerkiksi sosiaalista mediaa. Esimerkiksi mulla ei ole, että mä oon aina miettinyt sen vähän niin kuin LinkedIn-tyylisenä. Että sä pidät semmoisen niin kuin hienon, hyvännäköisen tyylikkään kuvan, vaikka profiilikuvaksi. Tärkeitä semmoisia niin kuin hyviä asioita, joita sä voit niin kuin kertoa ihmisille. Ei mitään semmoisia liian diippiä sun omasta elämästä. Ehkä silleen niin kuin, että se olisi enemmänkin sun PR-sivu, tiedätkö? Semmoinen, että sä niin kuin näytät, hei, I'm here, I'm still niin kuin relevant periaatteessa. Mutta ei ole semmoinen, että sä seuraat miljoonia ihmisiä tai että sun fiili on, tai sitten sä istut päivät pitkät siellä. Vaan enemmänkin, että sä oot olemassa, että ihmiset voi ottaa yhteyttä sun kautta. Ja sitten että se näyttää niin kuin asiallisen ja periaatteessa vähän niin kuin officialilta se, niin kuin se sivu. Tai sun profiili. Clean. Semmoisen tykkään. Instakin on mun mielestä tosi hyvä. Mä en itse vaan ole lähtenyt siihen mukaan, koska mä vaan yritän niin kuin, pitää sitä mahdollisimman vähän sen. Niin Instagramista mä oon myös oppinut monia hyviä asioita. Esimerkiksi tyyli. Tyylissä mä oon saanut tosi paljon ideoita, mitä ihmiset niin kuin, pukeutuu. Mä oon kiinnostunut pukeutumisesta ja muodista. Sitten esimerkiksi ruoanlaittoon. Mä oon kiinnostunut siitä, sit sä näet niitä eri tasty juttu, sit kun sä oot Ramadanin aikaan paastossa, vaan näet, kun jengi tulee, sä vatsalaa kurisee. Kunnon kaikkea. Mut sä näet jotain hyviä, sit on niitä nifty craft juttuja, mitä sä voit lifehackkeja tällaisia. Joo, on tosi mielenkiintoisia. Sit nyt kun mä aloitin tai nyrkkeilyn,
niin mä käyn katsoa jotain niinku treenejä tai jotain matseja joo. tai sellaisia tai highlightteja. Ne on ihan kiinnostavia. Kyllä. Ja sitten perus niinku frendejä. Mutta silti niinku frendeissä mulla on tietyt henkilöt, jotka mua kiinnostaa. Ja tietyt, jotka ei. No siis okei. Okay. Jos sä kuulut niihin, joita mä en kiinnosta, oikeesti mä kiinnostaa, mä kuuntelen tähän näin. Mut siis se juttu on silleen, niin kun tietyt ihmiset on enemmän läheisempiä sulle kuin tietyt joo, muut ihmiset. Samanlainen niin kuin maailman kuva ylipäätään, niin. Että niin ajattelee samalla tavalla tai miettii niitä juttuja silleen. Mut samalla lailla niiden kanssa varmasti tulee enemmän olemaan yhteisiä asioita ja niiden fiili ehkä seuraa niin. Useammin. Niin. Useammin. Insta on eri ihmiset merkitsee eri tavalla sulle, koska sulla on erilaiset kokemukset. Totta kai, niiden totta kanssa. Kai. Mut hei, politiikka. Nyt sä opiskelet politiikkaa tietyllä tavalla. Ja, tai sitten käytte tosi paljon erilaisia poliittisia systeemeitä läpi ja tietyllä tavalla re-engineer. Mm. Mitä sitä sanotaan suomeksi re-engineer? Uudelleen niin kuin tai sä menet takaspäin. Sä katsot, että okei, mihin tää tietty systeemi perustuu ja niin edelleen. Niin... Mitä mieltä sä oot politiikasta niin oikeasta vasemmista keskeltä? Okei, mä haluan, että sä vastaat, että mitä mieltä sä oot ensinnäkin politiikasta? Mä oon mieltä politiikasta. Mun mielestä politiikka on tärkeä asia. Mm. Ja mun mielestä politiikka on semmoinen, jolla on suuri vaikutus ihmisten elämään. Mm. Ihmiset ei ehkä ymmärrä edes, miten suuri vaikutus sillä on. Mutta sillä on niin kuin iso vaikutus sillä, koska jos puhutaan demokraattisesta politiikasta, että silleen, että kun kansalaiset on äänestänyt henkilöitä edustamaan itseään ja ne ihmiset edustavat kansalaisia tekee sitä politiikkaa sitten, niin sillä on iso vaikutus, millaista politiikkaa ne ihmiset tekee. Mm. Yksi surullinen asia, mikä on muuttunut politiikassa viime aikoina, että siitä on, se ei ole enää semmoista virkamiespainotteista politiikkaa. Ennen okay. on ollut aitoja poliittoja. Sille voi olla, että mä itsekin olen semmoinen vanha-aikainen henkilö. Vanha-aikainen sielu. Niin. Mulle sanotaan aika paljon tolleen. Mullekin sanotaan usein tolleen. Niin, mä tykkään siitä, että mä tykkäsin siitä aikaisemmista niin tyyleistä, mitä asia politiikkoja ennen oli. Että jengi sanoi jotain ja ne yritti oikeasti tehdä sen. Joo, ja ne oli viranomaisin, ne ties asioita. Ja jos ei ne tiennyt, ne otti selvää. Ne panosti siihen touhun. Ne niin tunsi sen paineen, mikä tulee sieltä kansalta, että mä haluan tehdä oikein. Mutta nykyään... Se on ihan viihdettä, tiedätkö, se politiikka. Siinä on ehkä muutama, kaksi, kolme, tai silleen muutama, jotka on aitoja politiikkoja. Mikä se on snappäily ja Instagram-storeilu? Joo, ja plus ne ihmiset, jotka haetaan sinne. Niin eihän ne on silleen jotain muusikoita, artisteja. Toni Halme, Donald Trump tai businessmiehi. Niin nyt se on mennyt semmoiseksi niin kuin suosittuimuus äänestykseksi, eli äänestää suositus. Mun mielestä se näyttää siltä, että hei, mitä jos... Conor McGregor ja Mayweather tappelis. Miltä se näyttäisi? Tää on just sitä. Se ei ole mitään muuta. Se on silleen, mitä sä pistäisit ton presidentiksi? Joo, miltäköhän se näyttäisi? Joo, saaks vähän viihdettä tähän silleen. Politiikka ei ole viihdettä. Ja sä saat niin paljon niin kuin dopamiinia, tietynlaista dopamiinia kiinnostusta, joo. koska siellä on Donald Trump. Joo, ja sit sä löydät, ja mun mielestä asioita. Ne, jotka vihaa sitä, nekin nauttii siitä, että ne saa lisää syyt vihaa sitä. Joo. Se toi on vaan tollanen kaksipuolinen, tiedätkö, oravan pyörä, joka vaan pyörii, tiedätkö. Koska jos et sä tykkää siitä, niin sä tekisit kaikki, että sä lähtisit pois, etkä niin, että sä vaan dissaat sitä koko ajan. Kato, mitä sä teki. Koska sähän ei ole itsekin siitä. Sä odotat, että se tekee jotain tai sanoo jotain, että sä pääset kirjoittaa siitä. Tai mikä niin, todistaa sun pointin. Aivan. Mutta siis tää... Ei voi sanoa, että politiikka on rikki, mutta politiikka on suuressa vaikeudessa tällä hetkellä, koska ensinnäkin tämä, että sinne valikoi... Ihmisten välinen kanssakäyminen ja ajatukset, mitä me pidetään validista asioista, se on muuttunut tosi paljon, ja sinne valikoituu vääriä ihmisiä päättämään asioista, ja ne vaan kasautuu ne ongelmat sinne, koska sitten kun... Ei ole semmoisia oikeita henkilöitä, jotka ottaa selvää asioita, jotka perehtyy niihin, jotka lukee ne lausunnot ja kaikki tällaisia. Jos meillä on vaan semmoisia, jotka vaan saa paperin eteenpäin vaan ja ei kiinnosta, koska tämä ei kosketa muuta tai tämmöistä, niin sitten tulee ongelma. Ja sit niin se, että sä otat vastuuta, vaikka se olisi semmoinen asia, mikä ei kosketa sua. Aivan, niin, koska tämä on kuitenkin silleen, sä oot niinku edustamassa tosi laajaa porukkaa ja se ne sun... Niinku, toimenpiteet tai ratkaisut vaikuttaa monen ihmisen sä elämään. Jos edustat sitä, jota sä vihaat periaatteessa. Just näin. Sun vihamielestä niin saa auttaa sitä. Jos sä oot oikeudenmukainen kaveri, niin sun pitäisi edustaa sitäkin niin kuin parhaan... Vankeja, niin. Rikollisia, kaikki mahdollisuus pitää olla oikeudenmukaisesti niin kuin siinä. Ja sitten toinen, mikä on tosi pelottava, vaan siitäkin sä et varmasti kun näin pelottaa, mutta tämmöinen niin kuin jännä juttu. Että nykyään sanotaan, että eletään
totuuden jälkeistä maailmaa. Post-true. Koska on moni totuuksi. Se relativistinen tulee lähtöä käsit siitä, että ihmiset niinku, nyt sillä faktalla ei ole merkitystä. Jos vaikka sanot, että hei, tuolla on 10 astetta lämmintä, ja sä laitat elohopean tuon ja sä mittaat tietyn 10, joku tulee sinne, mutta tää tuntuu viileä tuolla. Mm. Niin sit on sillä, että no, mutta se on sekin ihan yhtä oikea. Se on lähtenyt tietysti siitä silleen, että se, kun asiat voidaan tulkita monella tavalla, ja sit on mennyt silleen, kun on monia tulkintoja, niin mikään tulkinta ei ole välttämättä aina oikein. Kaikki on oikein sit siinä vaiheessa. Niin toi on just se, että onko se tai sen voi myös nähdä myös siinä niin kuin uskonnollisissa teksteissä tai lakiteksteissä. Joo. Onko se literalistinen, joo, tai onko se, mitä sillä tarkoittaa. Joo. Tiedätkö, niin. Ja toihan on niin kuin maailman loppuun asti, musta tuntuu. Et koska mä voin sanoa jotain, mutta mitä mä oikeasti tarkoitin sillä sanoa. jotain muuta sitten. Mm. Vaikka. Niin kuin sanoit, että just se, että onko ne niin kuin liian kirjaimellisiä vai niin käytännönläheisempiä, mutta se mitä mäkin niin yritin vielä tuohon lisätä, se niin kuin ihmiset ei enää, sä et voi faktalla perustella asioita. Ennen sä pystyt niin faktalla perustelemaan. 2+2=4, tää aiheuttaa tällaista. Jos niin kuin, että nyt kun puhutaan sitä ilmaston lämpenemisestä esimerkiksi, niin joku on silleen, että 99% maailman tutkijoista, missä tahansa päin maailmaa, on samaa mieltä, että ilmaston lämpeneminen on tällä hetkellä käynnissä. Ja se on käynnissä suuremmalla nopeudella, mitä se on aikaisemmin ollut. Ja se, että se on ihmisen vika. Ne on ne perustotuudet, jotka on olemassa siinä. Silti sä saat henkilöitä, jotka väittää sille ihan sillä kovana, että ei pidä paikkaansa. Silleen. Tai sä saat ton saman datan, että ilmasto lämpenee. Käänteisesti. Ja se on ihmisten syy ja niin edelleen. Mut sitten ne voi sanoa silleen, että okei, mutta katsotaan, okei, miksi me katsotaan vaan nyt viimeisen, sanotaan, 1000 vuoden niin kuin dataa, miksi me ei katsota 10 000 vuosia dataa, mitä meillä on aikaisemmin ollut, tiedätkö? Joo. Et niin kuin, siinä on niin kuin, se on tosi mielenkiintoinen asia, että sä voit sen, ja siellähän on niin kuin 2 tyyppisiä tutkimuksia, ja tähän on niitä tutkimuksia, jotka myöskin osoittaa sen, että se ei pidä paikkaansa, mutta se on paljon pienempi osuus silleen, että se konsensus on kuitenkin ihmisille, että se vaikutus on. Ja mä en ota kantaa tähän, mutta ehkä enemmänkin se pointti, mitä sä yritit tuoda tässä esille, että me eletään semmoisessa, että on ilmiöitä ja sitten me annetaan sille periaatteessa filosofinen teoria. Teoria, joo. Tämä on semmoinen fiilispohjainen teoria. Ei se edes välttämättä ole fiilispohjainen. Kyllä se perustuu johonkin, mutta jos tiede on vähän vaikeampi silleen, koska tieteessäkin on silleen, että okei, sä selität jonkun ilmiön, niin se johtuu siitä, että mistä näkökulmasta otat sen. Niin kun me puhutaan sellaisista niin kuin, nutrition, niin kuin, ravinnetutkimuksia, okay, mikä on paras niin kuin, ravinto, mitä ihmisen pitäisi syödä tällä hetkellä. Ei ihmiset ole päässyt vieläkään yhteen totuuteen, ei, että tämä on. Okei, ainoa totuus on, että juo vettä. se on mielenkiintoinen asia, että tähän päästään politiikkaan, koska on lobattu tosi paljon. Eli lobbausjärjestö. Sä tiedät varmaan, mitä ne meinaa. Eli on semmosia, sanotaan vaikka yksityisiä firmoja tai yksityisiä toimijoita, yrityksiä, kaikkia muita, tai järjestöjä. Ja niillä on, sanotaan vaikka joku tuote tai joku idea olemassa, ja ne haluaa, että se niiden idea viedään eteenpäin. Ja ne tekee sitä niin, että ne painostaa poliitikkoja, tai ne ei edes painosta, vaan ne käy niiden kanssa juttelua, ja ne kertoo niistä, ne niinku antaa dataa niille, jotka tukee niiden niinku pointteja ja kaikkea tällaista. Ja sitten sitä mukaan tehdään niin kuin poliittisia ratkaisuja. Esimerkiksi kun sanot ravitsemuksesta, kun on se malli, se ruoka, lautasmalli. Ateriamalli, joo. Et siinä on tämän verran tätä, sitten on tämän verran tätä ja sitten tämän verran tätä. Niin aikaisemmin oli vähemmän lihaa. Painaa lihaa oikeastaan, se on sen kasvispainotteisen pienemmänkin. Ja lihateollisuus suuttui siitä asiasta. Ne loppasi tosi väkevästi sitä asiaa niin, että se muuttui se pyramidi niin, että siihen lisättiin naudan tai liha ylipäätään, että ihmiset pitää kuluttaa lihaa. Ja se tuli vaan oikeastaan sen takia, että sitä oltiin painostettu sitä lihan syömistä. Joo, tai niinku, niitä henkilöitä, ketkä antaa niitä suosituksia ravitsemuksesta, niitä oli painostettu tai lobattu ahkeramiset lihateollisuuden puolesta, jolloin se tuli myös mukaan siihen. No mut tossa tulee se ongelma just, että jos näitä totuuksia, mikä on hyvä dietti ja miten lautasmalli pitäisi olla optimaalinen ihmiselle ja liha
lihatuotanto pääsi lobbaamaan tai vaikuttamaan. No, lobbaaminen on vaikuttaminen, viedä sun omaa agendaa eteenpäin. Niin tuossa tulee se iso ongelma, että mikä on totta ja mikä ei, ja miten noit muunnetaan noita asioita. Ja periaatteessa tilastot, miten sä tilastoit asiaa. Jaa. Sä voit huijaa tosi helposti asioita, sä voit järkeillä asioita. Jaa. Tietenkin ihmiset huomaa sen, mutta jotkut ihmiset ei ehkä huomaa sitä asiaa. Että se on niin manipuloitus. Koska tilastointi on aina joku näkökulma, millä yritetään tulkita jotain näkemystä tai ajattelutapaa. Se vaatii, tai se yleensä on silleen, että se on... Jossain tilanteessa saattaa olla niin, että meillä on jo se tutkimustulos valmis. Ja me haluamme tehdä tutkimusta, että tulos me tiedetään jo, että yhtä suuri kuin 56. Ja miten me päästään siihen, niin mukaan pitää niin kuin tehdä semmoista keinotekoista tutkimusta, jolloin onko se sitten niin luotettava, koska se päämätä, se lopputulos on jo päätetty, että hei, me halutaan, että tämä on hyvä asia, joten tehkää tutkimus, joka se motiivi vastaa, on jo siellä, ja sitten se hypoteesi pistetään sen mukaan. Joo, niin tehdään vaan tutkimus. Onhan niitäkin tutkimuksia, joissa henkilöt niin kuin on tosi rehellisiä, ja sitten menee vaan sen mukaan, mutta sitten kuinka moni niistä on sellaisia, ja onhan niitäkin, mutta sitten tota voi käyttää aina väärin. Se, että joku sanoo tilastojen mukaan, se ei itse asiassa tarkoita mitään. Jos mä käytän väittelyä, jos mä sanon, että hei, tilastojen mukaan, sun pitäisi tehdä näin. Mutta minkä tilastot, mitä se on tehty, mitä menetelmiä siinä on käytetty? No, toi on se tärkeä, just se, että me ei voida vaan pelkästään katsoa niitä prosentteja tai niitä tuloksia, mitä me ollaan saatu, vaan se tärkeys on siinä, että kuka on tutkinut. Ja milloin on tutkinut ja miten on tutkittu. Ja just silleen, ja vielä hyvä kysymys olisi silleen, että kuka on rahoittanut sen tutkimuksen, kuka niin, ei ilmatteeksi mitään tutkimusta. Miksi se on tutkittu, se on periaatteessa. Joo, silleen, ei tutkijat ole vaan silleen istu vaikka duunipäivän aikaa tai jossain yliopistossa silleen, hei jätkät, pitäisikö me lähteä tutkijoilla tällaista? Joo, lähdetään vain vasta omasta taskusta, vaan yleensä se on joku, joka sponssaa. Aina sanoo, melkein business. Me ollaan motivoitu rahalla niin paljon. Tai siis, aivan, että se määrittelee se lopputulos siinä vaiheessa. Kertomus. Sä laulat sen lauluja, kenelle ei pääse syöt periaatteessa siinä vaiheessa. Että se on tosi surullista, koska me haluttaisiin tietää optimaalinen tulos, mutta sitten me saadaan niinku subjektiivisia. Me saadaan vaan semmoisia. Ei aina, mutta joskus. Mutta hei, tästä voi puhua niinku elämän loppuun asti. Ja toi on semmoinen iso ehkä asia, mikä niinku huolestuttaa kaikki. Mm-hmm. Niinku ne, jotka on puolesta jotain asiaa tai vastaa sitä asiaa. Kaikki on silleen, että se toinen puoli tekee tätä. Niinpä. Mutta politiikassa, ootko miettinyt mennä ehdolle tai politiikkaan ylipäätänsä? Millainen suhde sulla on politiikkaan? Miten no, mulla on siis, no ehkä jossain vaiheessa alussa kuvittelin, että mä olisin mennyt politiikkaan. Mm. Mä kuvittelin. Ja kyllä mulla on sitten viisastuin. Joo, mä viisastuin. Mä huomasin, että ei ainakaan vielä. Ehkä niin kuin, siis... Niin kun se on mahdollisuus. Mä oon jäsenenä puolueessa kirjoilla ja tälleen, ja käyn ehkä randomisti joskus kerran vuodessa jossain niin kun tapaamisissa ja tälleen tutustuu tyyppeihin ja tälleen, mutta mä en haluaisi ainakaan vielä olla semmoista niin kun, tai semmoinen aktiivinen toimija millään poliittisella rintamalla. Semmoinen hihuli. Joo, koska mulla ei ole vielä semmoista paloa siinä, ja sitten toiseksi mä en todellakaan tiedä vielä niin kun sen vertaa, mitä mä luulisin, tai sen verran, mitä mä tarvitsisin, että mä voisin pärjätä olla siellä kentällä, tiedätkö? Ihmiset menee välillä siihen, ja ne saa turpaa siellä. Tietoinen sun tietämättömyydestä. Ja se on itse asiassa tosi niin kuin, tärkeä. Joo, mä en uskalla vielä niin kuin, mennä siihen mukaan. Ehkä monesti sitten tuntuu, että siellä on jengi, jotka ei, niin kuin, ei tiedosta sitä, että ei tiedä kaikkea. Aivan. Ja se on itse asiassa tosi, tosi noloa. Mä haluan mainita nimiä, mutta sitten sä oot vaan välillä silleen, että oh my god, tiedätkö? Ja jos me servataan vasta, ne on aina silleen, niin. Sitten jos ne on oman yhteisen ihmisiä, niin sillä vähän... Toi se vielä kaikkein pahinta. meillä on niinku sellaisia muutamia tyyppejä, jotka on profiloitunut meidän yhteisössä. NS niinku toimivaan... Meidän niinku äänitorvena. Aivan. Ja sitten kun sä katot sitä, niinku, miten ne tekee tai hoitaa asioita tai ylipäätään, miten ne ajattelee tai minkälainen käsitys niillä on, niin sä huomaat, että niinku, miten pinnallinen se käsitys on oikeastaan suomalaisessa politiikassa. Että jos sä haluat toimia Suomessa maahanmuuttajana politiikassa, niin sun pitää tietää todella syvällisesti. Niin maahanmuuttaja ei hirveästi. Tiedätkö, niin kuin mieti silleen, niin kuin, että jos sä myyt itses vaan niin kuin identity politics, niin sanotusti, jos sä myyt vaan niin kuin identiteettipolitiikkaa, you're gonna pretty much lose, koska täällä ei ole hirveästi niin kuin ulkomaalaisia. Massa ei ole. Ei ole. Joo, ja vaikka olisi, niin... Miksi ne äänestäisi sun? Joo, sun pitää saada niinku ne ihmiset sun puolelle itse. Niinku, tai silleen, että sun pitää niinku saada se ajatus niiden päälle. Tai sano vaan loppuun. Joo, että sä niinku,
ajat niiden ihmisten asioita, ja sitten tärkein asia on siinä, että sä et rajaa ihmisiä pois siitä sun niin, koska porukasta. Miten sen, niin kuin, no ristiriita, aivan, siitä ei päällekkäin. Sä et vaan haluu vaan silleen, että sanotaan, että mä olisin semmoinen henkilö, niin en mä sanoisi, että mä ajaisin vaan pelkästään somaleitten asiaa, tai pelkästään maahanmuuttajien asiaa. Mä voisin olla silleen niin kuin koko, silleen, että hei, mitä mä voisin tehdä, johon mahdollisimman moni voisi niin kuin osallistua ja mahdollisimman moni voisi kokea, että hei, että tämä koskettaa mua, eikä niinkään, että mulla on pieni piiri ja mä haluan sen piirin niin kuin sisällä, koska se on semmoinen eksklusiivinen, se tulee vähän semmoinen niin kuin heimomainen siitä porukasta. Niin, sitten tulee semmoinen heimoajattelutapa ja sitten ongelmana siinä on, että ihmiset muut on epäuskoisia silleen, että okei, no sä vaan ajat pelkästään näiden etuja. Mm. Eli sitten ihmiset ajattelee, että hei, meidän edut on vastakkaisia. Mm. Ja mitä enemmän toi saa, niin se enemmän se on pois muulta. Mutta sitten jos me ollaan kaikki samassa mielessä, niin sitten se on silleen, että we all gain and we all lose periaatteessa. Niin, mutta sitten toisaalta on helppo myydä, tuollaista identiteettipolitiikkaa on helppo myydä. Tämä on nykyään. Että ihmiset, me ollaan motivoitu. Me pelätään asioita. Ja pelko on paras motivaattori. Pelon takia mä herään aamulla, tiedätkö, että mä oon aikaisin duunissa. Koska mä pelkään, että mä saatan menettää duunia, jos mä oon aikaisin. Ja sit niinku motivaattorina huomenna mä halusin herää aamulla ja mennä vaikka treenaa. Mut sit mä oon silleen, tiedätkö, viisi minuuttia yhtäkkiä on 50 minuuttia, ja sit 50 minuuttia yhtäkkiä pari tuntia, kun mä oon nukkunut putkeen. Sä oot mennytkään sinne. Ja mä en oo mennytkään sinne. Mut jos se olisi silleen, että okei, mun duuni vaatii, että mä oon kuudelta jossain, niin sit mä oon siellä kuudelta. Mä väkisin sinne. Ihan sama, nukuks mä 2 tai 3 tuntia. Aivan, koska jähtyy. Sun pitää saada niinku, saa rahat tienattua. Eli me voidaan ehkä nähdä sut ehkä vaaleissa tulevaisuudessa. Joo. Mä voisin ehkä mielellään, että jos aloittaisi jostain, aloittaa kuntapolitiikasta, tiedätkö? Wow. Eli mä tykkään tosta. Joo, mennä niin kuin kaupungin asioihin päättämään ja osallistumaan siihen. Ne on lähellä ensin itseään. Tiedätkö, että jengi aina haluaa mennä sinne suoraan straight to the presidentti. Straight to the wannabe minister, silleen, come on, man. Minister, niin. Tai jotain ylipäätään jotain. Koska mun mielestä silleen, mitä korkeammalle sä meet, niin sitä kompleksisemmaksi se muuttuu. Ja sitä vähemmän käytännön läheisemmäksi se muuttuu. Mm. Ja sä et oikeasti niin kuin tunne mitään. Ja kaikki tuntuu niin turhalta, koska sä haluat tehdä jotain pientä muutosta. Ja se vaatii niin ison muutoksen siellä isommassa rattaassa. Todellakin. Ja siinä just, ja sit siinä on vielä paljon isompi vastuu. Mm. Jos asiat menee huonosti, niin sun pää on pölvillä siinä vaiheessa. Tiedätkö, ja silloin sun pitää olla varma, sun pitää tietää ne asiat, mitä sä teet, koska sä et voi mennä sitten. Ja sun pitää ymmärtää, mitä se tarkoittaa kuntatasolla. Aivan, ja just ne vaikutukset pitää ymmärtää, että sä pystyt sitten, ja sitten, että miten sä pystyt olemaan vakuuttava, miten sä voit vakuuttaa ihmisiä. Mm. Sun pitää tietää niistä asioista, mutta ei niitä, että vaan pystyy avaamaan suunsa ja puhumaan tai niin kuin random paskaa, vaan pitää osata sitten niin kuin puhua aiheesta, puhua oikein ja pystyy olemaan vakuuttava, vakuuttava sitten. Joo. No en mä tiedä. Jos sä menisit politiikkaa, kyllä mä ainakin niin kuin äänestäisin. Ei sen takia, koska mun mielestä niin kuin, se juttu on siinä, että mä pystyn äänestämään sellaista henkilöä, että ei pelkästään äänestää sun pitää jotain, tiedätkö? Se on 5 pelleä, niin sun pitää äänestää joku pelle. Mutta sitten mä haluan äänestää sellaista henkilöä, jonka kautta mä olisin niin kuin ylpeä, tiedätkö? Että okei, tällainen henkilö mua ei haittaisi niin kuin sharea Facebookiin, ja se jakaa jotain sun postauksia, silleen, että okei, tää on mun tyyppi, this is my guy. Aivan. Ja mä uskon, mihin se, tai suuri osa, ei me tietenkään kaikki voida 100% olla samaa mieltä ei kaikista asioista, mutta se on niinku lifea. Mutta mä haluun, niin, mistä me tutustuttiin? Tää on niinku, me ei olla silleen samoissa piireissä monella tavalla. Aika niinku, ihan täysin eri piireistä niin oikeastaan. Että me, niinku, me tutustuttiin kuitenkin tässä niinku maahanmuuttajanuorten projektissa ja sitten siinä puhujafoorumissa oikeastaan siinä vaiheessa. Et mitä kautta sä pääsit siihen puhujafoorumiin? Mä pääsin puhujafoorumiin, mä veikkaan jonkun suosituksesta. Mä veikkaan, että se on mun hyvän ystävän Hunderan kautta. Veikkaan. Ja Hundera on tosi ollut tosi aktiivinen noissa järjestömaissa. Joo, niin ja sitten mä oon myös niinku ollut itse Nuoret muslimit ry järjestön niin kuin puheenjohtaja tämän vuoden. Joo. Ensi vuonna mä jättäydyn pois. Okei, Nuujer. Niin joo, mä jättäydyn pois sen takia, että mä koen, että sinne ehkä tarvitaan uutta verta. Tiedätkö? Okay. Se on hyvä. Ja sitten jotenkin, että haluaa ottaa vähän vähemmän vastuuta niin kuin muiden tekemisistä. Joo, antaa muiden tällä kertaa. Mun mielestä se on niin politiikassa ja kaikissa muussa on se juttu, että muiden
ottaa vastuun muiden tekemisestä on jotenkin vaarallinen asia ja raskas asia mulle. Mä otan sen tosi, vaikka mä oon eri mieltä, mä en halua edustaa ihmisiä, jotka ei halua tulla edustetuksi mun näkemyksen ja tiedätkö, niin sen kautta. Sen kautta. Ja mä ymmärrän, että jokaisella on oikeus siihen. Mm-hmm. Tiedätkö, vaikka mä ollaan eri mieltä, niin mä pystyn kunnioittamaan ihmisiä. Silti. Niin sitä kautta mä päädyin sinne ja sitten mä vaan mietin sitä, että millaiset ennakkoluulot mulla oli sua kohta. Ei ennakkoluulot, mutta ymmärrykset. Joo. Tai silleen. No mä en ollut ihan varma, että oot sä niinku somalialainen. Mm-hmm. Mutta sitten kun sä sanoit, että sun nimi on Muhammad, mikä on niinku tosi musliminimi. Ja nykyään tiedät sä, no ennen vanhaa, tai no siis muslimit pitää partaa, mutta nykyään kaikilla partaa. Joo. Ja sit mä oon silleen, että no okei, toi on varmaan somalialainen. Joo. Ja sit Deero kuulostaa vähän somalian kieleen. Mä tiedän jotain sanoja somaliaksi. Mm. Niin mä oon silleen, okei, toi kuulostaa somalialainen. Siis mä oon silleen, että okei. Ei silleen, että sä et näyttäisi somalialaiselta, mutta jotenkin tietynlainen, että sä oot tosi rauhallinen ja semmoinen olemus, tiedätkö? Mm. Joo. Ei silleen, tämä kuulostaa niin rasistiselta, vaikka mä en halua olla rasisti, tiedätkö? Sulla on nyt oma mielikin, oma käsitys niin, kuitenkin sit siitä, että minkälaiset. Tai siis kato, kun mulla on ollut tietynlaisia kokemuksia kaverille, jotka on ollut tosi äänekkäitä. Mm. Ei ehkä jaksa aina kuunnella loppuun asti, vaan haluan sanoa asioita. Ja mä en sano, että se on somalialaisissa, mä sanon, että se on kaikissa ihmisissä, mutta sit varsinkin ulkomaalaisissa. No, joo. Taas me niinku dissataan ulkomaalaisia. Tiedätkö, tämä on just tällaista tämä keskustelu. Se menee aina silleen päästä. Mä rakastan ihmisiä. Ihmiset on tosi siistejä. Mutta ihmisten takia meillä on kaikki nämä ongelmat. Aivan. Että ihmiset on mahtavia. Ihmiset on hienoja. Mutta ihmiset on myös se potentiaali. Mutta sitten ihmiset on myös murhaajia. Ei unohdeta sitä. Se potentiaali on siinä, ne voi olla tosi ikäviä tyyppejä. Millainen ennakkoluulla tai kuva sulla on? Mitä sä luulit? Mistä maasta mä olin? Siis mä ihan ekaksi katoin. Silloin me oltiin varmaan Itiksessä tyyliä, kun me nähtiin jo, ja sitten tutustuttiin siitä. Niin, mulla oli kans silleen, ihan aluksi mä vaan katsoin silleen, että okei, mä en kuvittanut aluksi, että sä et puhu suomea edes. Wow. Joo. Näytäks mä niin mamulta? Siis näytäks mä siltä, että ne kutsuu Titanikiksi? Näytäks mä siltä, että mä tullut just tietsässä? Tää tuli just toi haisee just tietsä veneeltä. Ei semmos, ei missään nimessä. Eli mä ajattelin, että okei, tää on tämmönen niinku. Mä ajattelin, että on draftattu tietysti, erilaisia ihmisiä, mahdollisimman eri taustoista, mutta okei, mulla ei mitään käsitystä, että mistä puhun suomea. Joo, siellä on jotain henkilöä, jotka ei puhu suomea. Aivan, mä en tiedä, ketkä puhu suomea, ja mä en tiennyt sitten niin kuin, ensinnäkään, mä osasin ehkä jollain tasolla arvioida, mistä päin se oli. Mä ajattelin niin aluksi, että kun sä sanoit, että sä oot muuttakin, niin sitten mä ajattelin, okei, tää on joku Intiasta, tai sitten Bangladesh. Mulle ei tullut Pakistan edes mieleen. Okay. Ja se jäi välistä pois kokonaan. Mä mietin niin kuin Bangladesh tai sitten Intia. Mä kelasin, että okei, tämä on varmaan Bangladesista tai jostain tälleen. Ja sit myöhemmin, niin kuin, mä kuvittelin, että sä et puhu suomea aluksi. Ja mulla tuli semmoinen, okei, tämä on tämmöinen niin kuin IT tai semmoinen niin kuin nörtti. Vähän semmoinen. No mä ajattelin, että tämä on nörtti. Kaikki tälleen. Mutta sitten parta, mä ajattelin, okei, nyt on semmoinen niin kuin sitä englanninkielinen tyyppi, joka on tuotu tähän porukkaan myöskin niin kuin maahanmuuttajanuorena. Okei, mielenkiintoista. Mutta sitten kun sä avasit suus, niin mä olin silleen, okei, tää on tämmönen kaveri, että koko elämänsä ollut Suomessa käytännössä. Ja sitten mun mielestä alkoi tulla sille heti semmoinen fiilis, että okei, ton kanssa pystyy varmasti helposti juttelemaan asioista. Ja niin kun on samantyyppisiä elämänkokemuksia, samantyyppisiä ehkä niin kun ajatuksia. Joo, mulla on sama juttu, että me hengataan tosi paljon suomalaisten kanssa. Joo. Se oli semmoinen yhteinen juttu. Just näin. Joo. Tiedätkö, mä oon silleen, että tää hengaa tosi paljon suomalaisten kanssa. Ja mä hengaan myös tosi paljon ulkomaalaisten monikulttuurillisten taustaa omaavia ihmisten kanssa myös. Mä en mitenkään, tai säkään et varmaan tuomitse sen mukaan, mutta mä tuun tosi hyvin toimeen kaikkien kanssa. Ja sulla on sama juttu, minkä mä näin, että tulee. Siitä tulee just toimeen. Sitten mä olin tosi mielenkiintoinen, tai sitten kun sanoit, että valtiotiede, mä olin silleen, damn, this guy must be a thinker. Tiedätkö, niin kuin tää miettii, koska jotenkin mulla on vaan sellainen kuva, että ne, jotka opiskelee valtiosta, tiedätkö, ne ei ole niin kuin. Tai silleen, että idiootteja löytyy kaikkialta, mutta ne ainakin osaa perustella. Ja koska sun pitää ymmärtää konsepteja. Joo. Sun pitää ymmärtää isoja niin kuin asioita ja teorioita. Ja sun pitää osaa selittää ne, että sä muuten pääsee sieltä läpi. Nimenomaan. Osalla vertailla asioita. Ja sun pitää osaa sisäistää isoja, vaikeita asioita, kokonaisuuksia. Mä oon silleen, niin kuin, että this guy is genius. Tai ei genius, mutta ainakin sillä on capacity to understand. Joo. Okay, ja se on niin kuin se. Niin kuin,
mikä yleisesti puuttuu. Ja sitten myös toinen asia, mitä mä tykkään sinussa, on, että sä kuuntelet tosi paljon. Mm. Ja mä oon semmoinen, joka puhuu, mä yritän koko ajan hillitä itteni enemmän ja enemmän. Joo, okei. Okay. Mulla on tosi vaikea olla hiljaa. Niin kun sä haluat niin kun päästä sanomaan asioita ja kokeilla niin tulee ilmaiseen sitä omaa kokemusta. Tai siis kun mun räjähtää aivoissa asioita ja sitten mun on pakko vaan puhua, tietysti. Mä silleen, ei, mun omasta mielestä mulla on tosi hyviä juttuja, tietysti. Se on se ongelma. Mulla on sama, mulla ei ole samanlaista. Mm. Mä en voi sanoa, mä tykkään puhua. Joo. Varmasti huomaat. Sitten kun pääsee vauhtiin, niin sitä alkaa tulee. Mm. Mutta mä oon enemmän aina semmonen niin kuin ollut sit se, en thinker, mutta siis semmoinen niin kuin pohdiskelija, tietysti. Mm. Että jos joku sä kysyy vaikka, että hei, mitä mieltä sä oot tästä asiasta, jos täällä on vaikka monta ihmistä, niin mielellään on vaikka se viimeinen tyyppi tai toiset viimeinen, joka sä haluat kertoo. Ymmärtää kaikkiin näkökulmat. Joo, mä en halua niin vielä kuin silleen sanoa saman tien, koska on niin paljon, mitä tulee heti mieleen siitä. Mä en osaa rajata sitä niin kuin oikealle niin kuin alueelle. Mä oon mennyt enemmän ehkä siihen suuntaan. Ja varmaan sä oot huomannut myös tämän aikana. Mä oon paljon enemmän hiljaisempi. Just näin, kun aluksi oli semmoinen kunnon tavapia, muttakin kilpailu. Siis, ei kilpailu, mutta siis semmoinen we love you. Of course. Mutta siis se juttu on silleen, niin kuin, että mä veikkaan, että tää tulee myös iän kanssa, tiedätkö, tietyllä tapaa. Ihan varmasti. Mä yritän tietoisesti olla hiljaa. Mä silleen, kuuntele, opi, kuuntele, opi. On niin paljon asioita, mitä mä en tiedä. Että kannattaa oppia ja ymmärtää. Ja sitten mä yritän tietenkin tuoda niin kuin asiat esiin, mitä mä pystyn. Ja mun löytyy aika paljon myös creative thinking, outside of the box. Ja mä uskallan olla väärässä tietyllä tapaa. Mutta siis toi on ihan arvostettava asia. Siis tosi niinku, mun mielestä sä oot niinku rohkea tyyppi ja silleen, että sulle tulee, tai semmonen niinku, joku kysyy jotain, sä oot silleen, okei. Mä kalastelen kehui. Sitten sä oot silleen, että okei, ja vähän niinku, kun joku kysyy, että hei, ehdottakaa jotain, niin sulle tulee varmasti ideoita. Että sulla on okei, jos joku pyytää, että ehdota jotain, sä oot silleen, no ei tehdä näitä tälleen, voisiko tää toimii. Mä ite on silleen, että ehdota ite eka. Ja nytkin mä yritän olla hiljaa, mut tulee päähän jotain pistoksia, sit mä oon silleen, että you know what, I'm just gonna be quiet. Ei sen takia, että mä oon insecure, että mä olisin mitenkään epävarma. Mä oon silleen, että annetaan muiden puhua. Joo, kaikki ei voi. Ja ehkä mä vaan niinku autan ja tuon jotain näkemyksiä. Sitten niinku jossain vaiheessa mä huomaan siinä tiimissä niinku kaikki silleen, no muttakin, miksi sä oot hiljaa? Aivan, silleen, että tässä on muuttunut. Irma heitti mulle silleen, että muttakin, miksi sä oot näin hiljainen tänään? Mä oon silleen, tiedätkö, no okei. Mä yritän tietoisesti muuttaa vähän niin käytöstapoja. Mutta siis toi on niinku, just niinku sanoit, iän kanssa en mäkään aina ollut silleen, että iän kanssa se tulee se rauhallisuus. Mä oon aina ollut sinne rauhallinen. Joo, mulla on vähän semmoinen käsitys. Joo. Mä en ole ikinä ollut se rauhallinen. Okei. Okay. Mulla on tullut, niin kuin, mä olin ihan kauhean tietysti. Mä olin niin pienenä ihan mahdoton. Mutta heti 7-luokan jälkeen, niin mulla oli niin kuin switchi. Mä voin itse asiassa kertoa se lyhyen tarina, niin mistä se muuttui. Mä asuttiin Porissa. Mä kävin ihan niin kuin 6-luokkaan asti siellä. Ja me oltiin ainoat maahanmuuttajat, että meidän perhe ja meidän serkut. Me oltiin ainoat maahanmuuttajat koko alueella. Ja koulussa, niin se tuli aina kaikki eteen, että se perus 90-luvun keskivälissä, niin ihmiset ei ollut tottunut ylipäätään maahanmuuttajia niin poispäin, niin tuli aina kaikkea musta pekkaa ja kaikkeen perusläppää. Sitten oli silleen itse, oli se perus afrikkalainen, ja sitten olet silleen, että jos sä dissaat, mä olin saa turpaa tietysti. Ja sitten meni silleen, että mulla oli tosi huono käytösnumero, mä pärjäsin koulussa tosi hyvin. Mulla oli niinku opiskelin kieli saksaa ja siellä mulla on tosi hyvä niin keskiarvo opettaa, ihan niin kuin ne raati päästä. Sä oot stereotyyppinen valttis tyyppi, opiskelin 3 eri kieltä. Okei. Okay. Mä en tiedä, miksi mulla tulee tollanen stereotyyppiä, mutta anyway. Opettajat raati päätä silleen, että miten me saadaan tää jatka rauhoittumaan, koska silloin potentiaali. Joo, koulumennistys ei ole mikään huono. Kaikki aineet mä saan hyvät numeroja, mutta se käyttäytyy näin tappelin joulujuhlassa. Kun on skandaali, onneksi sillä ei ollut Snapchattia. Sitten me muutettiin pois, muutettiin Espooseen, Espoon keskukseen. Ja se on niin kunnon mamulähiö. Menin siellä koulun ekan päivään, katsoin, puolet jengistä on vähintään mamuja. Mä olin silleen, että mitä hittoa. Sitten ei tullutkaan enää niin kuin konflikteja. Joo, konflikteja. Ja sitten mä muutuin ihan kokonaan ihmisenä. Mä menin kouluhallitukseen ja mä olin niin kuin mallioppilas koko koulussa. Jos tulee mieleen, että sä oot ollut kouluhallituksessa tälle. Siis mä oon ollut kans kouluhallituksessa tälle. Ja jotenkin toi koko maahanmuuttajan nuoret puhujafoorumi on periaatteessa sellaisia ihmisiä, jotka menee just hallituksiin. Joo, se koostuu tietynlaisista ihmisistä. Kyllä, se on ehkä semmoinen yhteinen tekijä. No, Hunde, Tawabi, että se kaikki on sellaisia, minkä kiinnostaa yhteistä ja asioita. Aivan. Edustaminen ja kaikkea tollaista asiaa. Just niin. Ja tosi mielenkiintoista. Tosi hauskaa. Sitten oli vaan silleen, että okei, silleen, mä en olekaan aina se yksi, vaan mä oon yksi näistä ihmisistä. Niin, sä menetit siis merkitykset. Joo, joo, ei mulla enää, miksi paistella. Mä en enää I have to change my game. Eiks niin,
Tai siis niin mä ymmärrän ihan täysin, niin kuin, mitä se meinaa. Ja sitten oli silleen, mä ihan olin shokissa aluksi siitä, kun oli niin paljon ulkomaalaisia. Mm. Aluksi oli, mä olin silleen, että miten mä pärjään tässä. Jengi oli mulle, että sä oot liian suomalainen, tiedätkö? Aa, se on perus, eikö niin? Joo, sinne sulla on murre tai ihan niin. Tämmöistä. Silleen, miksi sulla on suomalainen murre, että sä tulee sitä Lapista? Joo, sä oot liian suomalainen. Hei, kello alkaa näyttää sen verran. Sulki on pitkä kotimatka ja näin edelleen. Me pistetään meidän eka show tästä poikki, tai toka show mulle, eka show sulle. Mistä sut saa kiinni, jos joku on kiinnostunut ja haluaa tehdä hyvä business-idea tulee, haluaa fiksun nuoren miehen siihen, että konsultiksi ja niin edelleen. No tällä hetkellä mulla ei ole mitään virallisia omia sivuja. Älä jää sun numero kuitenkaan. Joo, mut siis mut Facebookista. Facebookista nimellä Mohamed Deno ja Muhammed Deno. Ihan mielellään niin kuin avoin tutustumaan uusiin ihmisiin. Käytätkö sä Twitteriä? Mä oon tosi huono sosiaalisessa mediassa. Suomessa jotenkin Twitter game ei ole niin kova kuin jossain muualla. En mäkään käytä Twitteriä. Mut hei! Oli tosi kiva keskustella sun kanssa. Tää on ensimmäinen kerta, kun mä oon ollut podcastissa. Yeah. Ylipäätään niin kun mä oon katsellut podcasteja ja aina miettinyt, että tää on mun toka kerta. Niin. So, welcome! Joo, tosi niin kun hienosti järjestetty tilaisuus ja tuli paljon enemmän juttuja, mitä mä olen alun perin kuvitellut. Kelaseppiä tulee paljon niin kuin asiaa, mutta siis tosi se, että niin kuin miten hyvin juttu luisti, niin mielestäni se on hyvä merkki. Se on aina, tiedätkö, niin kuin yksi asia johtaa toiseen. Mä en edes ajatellut, että me puhutaan näistä asioista. Aivan. Se meni tähän. Mutta onko sulla mitään viimeisiä viestejä, mitä sä haluaisit sanoa? Ihmisille, tai sulle tai kelle. Niin mä voisin sanoa sen, että vaikka maailma näyttää tällä hetkellä synkältä, vaaralliselta, semmoiselta paikalta, jossa ei haluiskaan olla tai viettää aikaa tai ylipäätään olla, niin kokee epämukavaksi. Joo, kokee epämukavaksi. Silti asioilla on niin kuin tapana järjestyä. Asiat menee eteenpäin, kunhan tekee kovasti töitä ja tavoittelee unelmiaan. Eikä kompromissaa niin kuin, tai eikä myy omia periaatteita. Että mä sanoisin, että tärkeät maailmassa on, että on niin kuin oikeat periaatteet, oikea asenne elämään. Niin ottaa vastuuta. Joo, ja huolehtii lähemmäs. Huolehtii lähemmäisistä, kyllä. That's what it is. Oikeisto juttuja. En mä tiedä, onko nämä oikeista juttuja. Pehmeitä arvoja. Kyllä. All right. Show on loppumassa ja te tiedätte, että näitä tulee lisää YouTubeen. Jos te tykkäätte tästä, niin subscribeatkaa tähän YouTube-kanavaan. Todellakin. Ja tykätkää, kommentoikaa. Me ei lueta hate mailia, me ei lueta haters. Tiedätkö, jos te kirjoitatte sinne, me vaan blokataan teet. No ei, kirjoittakaa vaan, ei kiinnosta. Niin kuin kaikki käy. Kaikki käy. Joo, me ei olla mitenkään. Mutta jos sä oot sitä mieltä, että tämä on mielenkiintoinen ja joku voisi hyötyä tästä jotain, niin jaa se eteenpäin. Ja todellakin. Peace and love. Peace and love. And have a nice weekend, everybody. Joo, hei, nauttikaa oikeasti elämästä, älkää ottako liian vakavasti. Mutta ottakaa vastuuta. Mä aina sanon ihmisille, ottakaa vastuuta. Vastuu elämästä. Tiedätkö, siis mä oon itse tehnyt tätä. Mä valitan vähemmän ja mä pyrin valittamaan vähemmän ja mä otan vastuuta. Mm. That being said, you know. Thank you very much. Keep it real.